Me olimme täällä eilen päivällä tilaisuudessa, jossa puhuin rukouksesta. Ja olin saanut sydämelleni rukouksesta puhua eilen. Ja siinä oli niitä aiheita, mitä kävimme lävitse, niin lähinnä esteitä, miksi meidän rukouksemme ei tule mahdollisesti kuuluiksi. Ja se on videoitu tuonne videolle ja se tulee myöskin nähtäväksi sitten netin kautta. Eli jos Juha Nodolampi nimen vaan laittaa tuonne Google-hakuun, niin sieltä kautta sitten pääsee sivustoille, jossa näitä videoita sitten näkyy. Ne ovat YouTuben kanavalla siellä. YouTubeenkin, jos joku osaa mennä suoraan, niin sinne voi sitten YouTuben hakukenttään kirjoittaa minun nimeni, niin sieltä löytyy sitten tämä kanava, jossa ovat kaikki nämä opetukset, mitä nyt tässä yleensä on videoitu, ja sitten myöskin nämä ihmeet ja tämmöiset tunnusteot, mitä on tapahtunut, kun sairaat ovat parantuneet, jota eilenkin sitten näytimme täällä ja katsoimme täällä vähän videolta. Mutta lupasin tänään puhua sitten rukouksesta lisää tässä ensimmäisessä osiossa ja mahtipontisesti sanoin, että kun nämä esteasiat on käsitelty, niin sitten tänään me luomme peruspilareita sitten sille rukouselämällemme, että minkä varaan voimme rakentaa tämä rukouselämämme varmasti niin, että Jumala tulee kuulemaan ja Jumala vastaa niihin, eli sellaista olin saanut sydämelleni eilen ja minä sitten tänään olen sitä materiaalia tuossa koostanut ja kyllä sitä materiaalia on niin paljon, että pitää varmaan jostain osasta karsiakin ehkä pois, mutta siltikin tulee vain sellainen pintaraapaisu tästäkin asiasta tänään keritään käsittelemään, vaikka meillä aikaa voi tässäkin viedä. Mutta todella on aika paljon asioita ja rukouksesta aion tänään puhua toisen osion Raamattutunnin. Jos laitat itselle muistiinpaneeksi ylös, niin voit laittaa siihen vaikka rohkeasti otsikoita peruspilarit. Peruspilareista aion puhua tänä päivänä. Mutta otetaanpa tähän alkuun tällaisesta kirjasta pieni katkelma. Jos olet joskus nähnyt tällaisen kirjan, joka on nimellään Herätys, jota tarvitsemme. Onko joku tämmöisen kirjan joskus lukenut? Herätys, jota tarvitsemme. Vanha kirja 1950-luvulta. Kukaan ei ole nähnyt tämmöistä kirjaa? Aha. No, suosittelen etsimään. No näitä ei kyllä löydy oikeastaan mistään, että niitä voi jostain antikvariaateista löytyä, jossa on hyvä säkä. No tämä käsittelee kuitenkin asioita herätykseen liittyen ja on todella koskettava kirja ja en ole koskaan lukenut periaatteessa näin pientä kirjaa, joka on niin dynamiittia täynnä. Ja kyllä tämä vie tämän kirjan parannuksen paikalle joka ikisen uskovan, jos sen lukee avoimella sydämellä. Mutta täältä otan tämmöisen kertomuksen lyhyen tähän alkuun, se sopii tähän meidän aiheeseemme, kun tämä kirjoittaja, joka on Oswald J. Smith, tämän niminen henkilö Oswald J. Smith, niin hänestä tuli todella menestyksekäs lähetystyöntekijä ja tai sanotaan, että evankelista ja lähetyspioneeriksi kutsutaan myöskin, että hän teki paljon lähetyksen hyväksi työtä, vaikka itse ei varsinaisesti sitä lähetyskentille kovin päässytkään. Mutta hänen kirjassaan käsitellään myös tämmöisen kuuluisan herätyssaarnaajan elämää, kun Charles, hänen toinen nimensä on tällainen kuin Grandison, Charles G. Finney, eli Finneyn elämää. Ja tässä on tämmöinen kappale, jonka luen sinulle, jossa tämä Oswald E. Smith kertoo, minkälainen oli tällaisen Charles Finneyn kokemus rukouskokouksista, kun hän osallistui rukouskokouksiin jo silloin, kun hän ei ollut vielä uskossa. Ja hän oli siis opiskeli lakia ja halusi tulla lakimieheksi ja hän etsi kovasti Jumalaa, mutta kävi sitten näissä rukouskokouksissa ja siellä myöskin toimi kuoron johtajana erään kerran tai jonkun aikaa ennen kuin hänestä tuli sitten uskova ja Herran ase tähän herätykseen. Hän eli siis 1700-luvun ihan lopusta 1800-luvun sinne 1870-luvulle. Ja silloin hän vaikutti 1820- ja 30-luvuilla Amerikassa valtavan herätyksen niin kuin sellaisena sanotaan niin kuin työntekijänä. Ja tässä sanotaan näin, että
Charles Finney kertoo omassa elämäkerrassansa näin, että erikoisesti herätti huomiotani se, etteivät rukoukset, joita viikosta viikkoon kuuntelin, koskaan, mikäli saatoin havaita, tulleet kuulluiksi. Siitä, mitä nämä uskovaiset rukoillessaan sanoivat, samoin kuin muista rukouskokouksissa esitetyistä lausunnoista, minä lopulta tulin siihen johtopäätökseen, etteivät rukoilijat itse katsoneet niiden tulleen kuulluiksi. He kyllä kehoittivat toisiaan heräämään ja taistelemaan ja vakaasti rukoilemaan herätystä, vakuuttaen, että jos he tekevät velvollisuutensa, rukoilevat hengen vuodatusta ja tarkoittavat täyttä totta, Jumalan henki myös vuodatettaisiin, herätys tulisi ja katumattomat kääntyisivät. Tästä huolimatta he rukouksissaan ja kokouksissaan sittenkin tunnustivat, etteivät olleet yhtään sen varmempia herätyksen saamisesta. Tämä tosiseikka, tämä ristiriita, että he rukoilivat niin paljon kuitenkaan tulematta kuuluiksi, oli minulle pahana loukkauskivenä, josta minun oli vaikea irtautua. Kyselin mielessäni, oliko minun ajateltava, etteivät nämä ihmiset olleetkaan tosi kristittyjä, jotka siitä syystä eivät voineet taivuttaa Jumalaa, vai olinko itse käsittänyt väärin? Väärin Raamatun opetukset ja lupaukset tässä suhteessa, vai oliko syynä se, ettei Raamattu pitänytkään paikkaansa? Minusta Raamatun opetukset eivät ensinkään ole sopusoinnussa niiden tosiasioiden kanssa, jotka näin ympärilläni. Kerran minulta eräässä rukouskokouksessa kysyttiin, haluanko esirukousta? Vastasin kieltävästi, koska en milloinkaan ollut nähnyt Jumalan vastaavan heidän rukouksiinsa. Sanoin kyllä olevani todellisen esirukouksen tarpeessa, mutta eihän heidän nähdäkseni kannattanut puolestani rukoilla, koska pyysivät alati saamatta kuitenkaan mitään. Te olette, hän sanoi, rukoilleet herätystä aina siitä asti, kun tulin tänne Adamsiin New Yorkissa, ettekä ole vieläkään saaneet sitä. Näin siis Charles Finney, josta tuli yksi historian suurimpia herätyssaarnaajia, silloin kun hän kävi rukouskokouksissa ennen kuin hän tuli uskoon. Eikä aika mielenkiintoista. Aika mielenkiintoista, että tämä kuvastaa sitä varmasti, mitä tänäkin päivänä moni voisi siinä rukouskokouksissa seuratessaan niitä tilanteita, tapahtumia, rukouksia ja mahdollisia vastauksia ja tulemattomuutta niin ihmetellä. Ja tämä on hyvin sellainen murheellinen asia, koska voi olla niin, että monilla uskovillakin on tällainen käsitys. Monille uskovillekin voi tulla tällainen käsitys siitä, kun käy rukouskokouksissa ja ei näe rukousvastauksien tulemista. Ja tämän johdosta niin haluaisinkin nyt tänään puhua siitä, että minkä perustalle me voimme laskea meidän rukouselämämme ja miten sen tulisi niin kuin muodostua, että meitä myöskin kuultaisiin ja me saisimme myöskin vastauksia Jumalalta, koska niinhän Jumala on sen sanassansa ilmaissut ja luvannut. Ongelma siis oli tässä, ydinongelma oli tässä kirjassa, tässä tekstissä, minkä nyt tänään paneudumme myöskin, että nämä ihmiset rukoilivat kyllä, mutta he Charles Finneykin mielestä näyttivät itsekin siltä, että he eivät usko, että heidän rukouksensa tulee kuuluiksi. Ja se on oikeastaan se ydin tässä asiassa. Koska jos me emme usko, että meidän rukouksemme kuullaan, niin silloin meidän rukouksemme on jo epäonnistunut. Koska kun me rukoilemme, niin meidän pitää uskoa, että Jumala kuulee. Ja kun me rukoilemme, niin meidän pitää myös uskoa, että hän vastaa. Ja nyt me laskemme oikeastaan yhden peruspilarin ja tärkeimmän peruspilarin periaatteessa Jumalan sanasta tälle asialle. Ja mennään ensimmäisen Johanneksen kirjeeseen ja sieltä viidenteen lukuun. Ja tämä on oikeastaan sellainen kaikkein, ehkä tärkein Raamatun jae, minkä nyt luen sinulle.
jonka päälle me voimme rakentaa sitten kaiken muun rukouselämäämme liittyvän. Eli ensimmäinen Johanneksen kirje ja siellä 5. luku, ja sieltä otetaan 2 jaetta. Ja haluaisinkin, että sinä laitat nämä jakeet nyt ylös, jos et mitään muuta tästä opetuksesta muista tai laita ylös, niin laitat nämä jakeet ylös. Ja se on sitten kantava sinua eteenpäin valtavasti. Ensimmäinen Johanneksen kirje 5. luku ja 14 ja 15 jakeet sanovat näin. Ja tämä on se uskallus, joka meillä on häneen, että jos me jotakin anomme hänen tahtonsa mukaan, niin hän kuulee meitä. Ja jos me tiedämme hänen kuulevan meitä, mitä ikinä anommekin, niin tiedämme, että meillä myös on kaikki se, mitä olemme häneltä anoneet. Tämä on peruspilari, jonka varaan meidän tulee rakentaa koko meidän rukouselämämme. Silloin se perustuu oikealle rakennuksen pohjalle. Eli mitä tässä siis sanotaan? Tässä on itse asiassa 3 asiaa, jotka meidän tulee oppia ymmärtämään. Eli ensiksi meidän tulee oppia Jumalan tahto. Koska tässä sanottiin näin, että jos me jotakin anomme hänen tahtonsa mukaan, niin hän kuulee meitä. Eli se on ensimmäinen asia, mikä meidän tulee oppia, kun me rukoilemme ja anomme häneltä. Ensimmäiseksi siis oppia tuntemaan Jumalan tahto, että me voimme rukoilla hänen tahtonsa mukaisia rukouksia. Ja kun me sen tiedämme, että tämä on isän tahto, mitä rukoilen hänen tahtonsa mukaisesti, niin silloin minä tiedän, että hän kuulee meitä. Hän on kuullut minua. Eli sitten 2. asia, mikä tulee tässä, on se, että me opimme luottamaan Jumalaan ja hänen sanansa, että hän todellakin kuulee meitä, niin kuin hän sanoo. Kun olemme oppineet ensin hänen tahtonsa, sitten rukoilemme hänen tahtonsa mukaisesti, Jumalan sana vakuuttaa, että hän kuulee meitä. Ja 3. on se asia, että meidän tulee oppia pysymään sitten siinä luottamuksessa. Kun olemme rukoilleet tahtonsa mukaisesti, niin hän kuulee meitä. Ja silloin tässä sanotaan, että jos me tiedämme hänen kuulevan meitä, mitä ikinä anommekin, niin tiedämme, että meillä myös on kaikki se, mitä olemme häneltä anoneet. Eli 3. asia on oppia pysymään siinä luottamuksessa. Kun olemme häneltä rukoilleet hänen tahtonsa mukaisesti, niin hän on kuullut meitä. Ja hänen lupauksensa on, että hän tulee vastaamaan. Eikä ainoastaan se, että hän tulee vastaamaan, vaan että hän varmasti vastaa ja antaa sen, mitä olemme häneltä pyytäneet. Se on 100% varma asia. Eli näin yksinkertaistaa rukouselämää. Siis Jumalan sanan mukaisesti. Ja voidaan sanoa, että teoriassa. Ei kokin helppoa. Kuulostaa ehkä liiankin helpolta. Mutta niinhän usko on helppoa. Ja usko on, ja Jumalan sanakin on hyvin yksinkertaista. Mutta kun se on annettu ihmisille yksinkertainen usko ja yksinkertainen sana, niin me teemme sitä vaan niin monimutkaisin, koska me olemme tällaisia erikoisia persoonia, että meihin on tullut syntiin lankeemuksissa sellainen turmelus, että tämä meidän lihamme koko ajan vastustaa Jumalan tahtoa. Mutta tämä on se perusta, jolle me laskemme tänäkin päivänä tämän kaiken opetuksen, ja siksi, koska tämä kysymys oikeastaan on siitä, että uskommeko me vai emmekö me usko sitä, mitä Jumalan sana on meille luvannut. Eli on kamppailu siitä, että uskommeko me Jumalaa vai uskommeko me jotain toista. Ja tämä on, uskohan on määritelty hebrealaiskirjeen 11. luvussa ja 1. jakeessa näin sanoin, että, tai siis mutta usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Eli
Usko on siis lujaa luottamusta siihen, mitä me olemme, emme toiveajattelussa ajatelleet, vaan mitä me olemme häneltä toivoneet. Mitä olemme häneltä pyytäneet, mitä me olemme häneltä anoneet. Siis toivominen on vähän sellainen hankala sana, koska se voi tuoda meille sellaisen epäilyksen myöskin sisälle, että no, minä luotan siihen, mitä minä toivoisin saavani, niin kuin että jos hyvin käy, niin voi käydä näin, vaan että kun me olemme rukoilleet, niin silloin me olemme häneltä myöskin toivoneet jotain saavaa, eikö vaan? Eli se on luottamus siihen, mitä me olemme häneltä anoneet, mitä me olemme häneltä pyytäneet, mitä me olemme häneltä rukoilleet. Usko on luja luottamus siihen, mitä me olemme siis pyytäneet, anoneet, rukoilleet, toivoneet. Ja ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Eli juuri tämä samainen asia kiteytyy Hebrealaiskirjeen 11. luvussa 1. jakeessa, mikä on tämän ensimmäisen Johanneksen kirjeen 5. luvun 14-15 jakeiden opetus. Opettele ulkoa nämä kaksi jaetta. Opettele tankkaa se niin kauan itsellesi ja sitä muistuttelet itsellesi ja kun alat rukoilemaan, niin siihen vetoat ja siinä pysyt siinä asiassa. Että kun Jumalan sana sanoo todellakin näin, että tämä on se uskallus, joka meillä on häneen. Jos me jotakin anomme hänen tahtonsa mukaan, niin me tiedämme, että hän kuulee meitä. Ja jos me tiedämme, että hän kuulee meitä, niin meillä myös on se kaikki, mitä olemme häneltä anoneet. Elikkä silloin, mitä jää jäljelle? Meillä jää jäljelle uskoa Jumalan sana todeksi. Meillä jää jäljelle oppia tuntemaan Jumalan tahto. Ja tämä on alusta alkaen ollut tämä taistelu jo aivan ensimmäistä sivulta maailman luomisesta lähtien, kun ihminen luotiin tänne aikaamme, niin on ollut alusta asti tämä taistelu siitä, että uskommeko me Jumalaan vai emmekö me usko. Se on koko nämä vuosituhannet ollut tämä sama taistelu. Ja kun ensimmäisen Mooseksen kirjan toisessa luvussa siellä 15, tai sanotaanko 16 ja 17 jakeessa sanotaan näin. Ja Herra Jumala käski ihmistä sanoen, syö vapaasti kaikista muista paratiisin puista, mutta hyvän ja pahan tiedon puusta älä syö, sillä sinä päivänä, jona sinä siitä syöt, pitää sinun kuolemalla kuoleman. Niin Jumala sanoi tällaisen asian Aadamille ja Eevalle ja ihmiskunnan ensimmäisen edustajille. Eli nyt Jumala sanoi näin. Ja sitten tulee tilanne paratiisissa, kun käärme luikerti sinne, joka on 3. luvun 1. jae. Ja siellä sanotaan näin. Mutta käärme oli kavalin kaikista kerron eläimistä, jotka Herra Jumala oli tehnyt. Ja se sanoi vaimolle, onko Jumala todellakin sanonut näin? Onko Jumala todellakin sanonut näin? Älkää syökö kaikista paratiisin puista. Ja sitten hän vaimo vastasi sieltä, ja sitten sen perään käärme sanoi vaimolle 4. jakeessa, ette suinkaan kuole, vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jona te siitä syötte, aukenevat teidän silmänne, ja te tulette niin kuin Jumala tietämään hyvän ja pahan. Siis Jumala sanoi, ja saatana tuli siellä ja sanoi toisella lailla, onko Jumala todella sanonut näin? Onko Jumala todella sanonut? Ja tämä on ollut 6000 vuotta suurin piirtein tämä taistelu. Ja se on tänä päivänäkin. Jumala on sanonut sanansa ja saatana tulee kyseenalaistamaan tämän sanan. Jumala houkutteli, saatana houkutteli pois Jumalan tahdosta ja ehdotti ikään kuin tässä, että he luopuisivat siitä yhteydestä Jumalaan, joka perustui 100-prosenttiseen luottamukseen Jumalan ja ihmisen välille. Että ihmisen ei tarvinnut tietää. Ihmisen ei tarvinnut tietää, vaan hänelle riitti täysi luottamus. 100-prosenttinen luottamus häneen, joka oli luonut hänet. Sitähän tässä saatana tuli esittämään, että houkutteli tiedolla.
joka vei pois luottamuksesta, joka rikkoi sen yhteyden. Ja se on tänäkin päivänä kompastuskivi ihmisille. Minäkin olen kompastunut siihen monta kertaa. Ja varsinkin kun tällaisessa tehtävässä palvelee ja haluaa opettaa Raamatun sanaa, niin joskus se voi olla niin kavalaa, että alkaa luulemaan, että minä tiedän nyt ja kun minä haluan tietää enemmän ja minä oikein tutkimalla tutkin ja saisin tietää vielä enemmän, niin siellä koko ajan mennään sitten niin kuin vähän hakoteille. Monta kertaa me näemme, että vaikka vanhojenkin palvelijoiden kohdalla on tämmöinen tilanne, että heillä on valtavasti kyllä tietoa. Mutta kaikki tieto ei ole tullut Jumalan tahdosta. Jumala antaa meille kaikille aivan riittävän tiedon, kullekin sen määrän mukaan, mitä me tarvitsemme. Mutta me emme voi itse ottaa mitään, ellei sitä ylhäältä annetaan. Vaikka me lukisimme ja tutkisimme tätä sanaa kuinka paljon. Minä olen, rakkaat ystävät, yrittänyt oikein puukolla kääntää ja vääntää tätä Jumalan sanaa joskus kuukausitolkulla. Ja annan ajatella, että kyllä minä tämän selvitän. Kuukausia on vierinyt ja itseni olen uuvuttanut tutkimalla, eikä ole kuitenkaan tullut ymmärryksiä. Ja sitten olen luovuttanut ja sanonut Herralle, että anna anteeksi. Ja joku aika on mennyt yhtäkkiä, ei napsahtanut oikein. Salama oikein niin kuin napsahtaa tuossa noin ja lampu syttyy ja ihan sekunnin murto-osassa se koko homma tulee auki, kun Jumala sen avaa. Okei. No tämä kamppailu on siis alusta asti ollut, ja kun me katsomme nyt, niin tämä on se ongelman ydin. Kun Jumala sanoo jotain, uskommeko me siihen vai epäilemmekö me sitä? Koska tämä on saatanan ase ja tämä on kirjoitettu tänne Jumalan sanan Jaakobin kirjeessä ensimmäisessä luvussa ja siellä jakeissa 6-8. Tämä on se sana, joka on laitettu meitä varten, mutta kun valitettavasti tuo vihollinenkin tuntee tämän sanan ja paljon paremmin kuin me, niin hän pystyy käyttämään sitten meitä vastaan tämmöistä sanaa aseenaan myöskin. Eli Jaakobin kirja ensimmäinen luku ja 6-8 jae sanoo siinä yhteydessä, kun meille sanotaan, että jos joltakulta puuttuu viisautta, niin anokoon sitä Jumalalta lainkaan epäilemättä. Eli 6-8 jae sanoo näin, mutta anokoon uskossa, ollenkaan epäilemättä, sillä joka epäilee, on meren aallon kaltainen, jota tuuli ajaa ja heittelee. Älköön sellainen ihminen luulko Herralta mitään saavansa. Kaksimielinen mies, epävakainen kaikilla teillään. Eli tässä on se yksi sellainen peruspilari, jonka toimii meidän elämässämme. Kun Jumala sanoo sanansa, niin jos me emme usko sitä täydessä luottamuksessa ja 100-prosenttisesti, niin silloin pääsee Jumalan sana toteutumaan tämän Jaakobin kirjan ensimmäisen luvun 6-8 kirjan kohdalla. Pienikin epäilys. Hiuksen hieno murtumisen, pienenkin sellaisen särönkin aiheuttava semmoinen haava täällä sydämen uskossa. Kun tulee meidän sydämeen, sana käy toteen. Jumala vastaa sanastansa aina. Tämä on raadollista, mutta tämä on yksinkertaista. Eli kun me anomme, niin meidän ei saa ollenkaan epäilyä. Eikö aika kova? Ei ollenkaan saa epäile, koska Jumala sanoi, älköön sellainen ihminen luulko Herralta mitään saavansa. Kamppailu on siis tällä uskon ja epäuskon epäilyksen alueella. Ja nyt kun me katsotaan esimerkiksi, mitä Jeesus puhuu Markuksen evankeliumin 11. luvussa tähän liittyen, Markuksen evankeliumin 11. luvussa, niin hän tuo tässä asiassa juuri tämän asian esille, kuinka meillä pitää olla täydellinen luottamus ja usko siihen, mitä Jumala on sanonut. Markuksen evankeliumi 11. luvussa ja 20-24 jakeissa on tällainen lyhyt kertomus. Ja kun, eli Markuksen evankeliumi 11. luku 20 jakeessa, 24 jakeeseen.
Ja kun he varhain aamulla kulkivat ohi, näkivät he viikunapuun kuivettuneen juuria myöten. Silloin Pietari muisti Jeesuksen sanat ja sanoi hänelle, Rappi, katso, viikunapuu, jonka sinä kirosit, on kuivettunut. Hämmästelivät sitä. Jeesus vastasi ja sanoi heille, pitäkää usko Jumalaa. Totisesti minä sanon teille, jos joku sanoisi tälle vuorelle, kohoa ja heittäydy mereen, eikä epäilisi sydämessään, vaan uskoisi sen tapahtuvan, minkä hän sanoo, niin se hänelle tapahtuisi. Sen tähden minä sanon teille, kaikki mitä te rukoilette ja anotte, uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Eikö valtava kohta? Siis käytännössä Jeesus sanoo, että jos sinulla on uskoa, että sydämessä ei ole lainkaan epäuskoa, niin kaiken mitä sinä sanot, niin se tapahtuu. Ja tähän perustuu juuri se, että meillä on historiassa esimerkkejä jostain tämmöisistä väkevistä Jumalan palvelijoista. Esimerkiksi Smith Wigglesworth on yksi näistä, joka omisti valtavan uskon. Hänellä oli siis uskon lahja, minä ymmärtäisin näin. Jumala oli antanut hänet erikseen uskon lahjan, että kun tämä uskon lahja toimi, niin hänellä oli minkäänlaista ei pienintäkään epäilystä siitä, etteikö näin tule tapahtumaan. Olen Jumalan armosta saanut maistaa tätä uskon lahjaa. Ja se on aivan käsittämätöntä. Se on ihan käsittämätöntä. Nuorena uskovana minä sain maistaa viikon ajan suurin piirtein tällaisen lahjan olemassaoloa. En ymmärrä, miksi se ei pysynyt. No ymmärrän minä kyllä. Ei olisi ollut minulla mahdollisuutta toimia sen kanssa niin, että en olisi ylpistynyt ja paisunut niin raakasti, että olisi varmaan langinut pois uskosta. Herra armossansa näytti, mitä on mahdollista hänen antaa, mutta sitten osoitti myöskin, että nyt ei ole aika. Silloin, kun rukoilin asioiden puolesta jonkun puolesta, minä tiesin 100-prosenttisella varmuudella, että näin tulee käymään. Ja sanoin sen näille ihmisille, jonka puolesta rukoilin. Ja niin myös tapahtui. Niin myös tapahtui. Oli siellä, kerkisin jo 3 sairaan puolesta rukoilemaan, ja kun rukoilin, niin minä vain sanoin, että niin kuin veljellenikin sanoin, että kun hän oli vatsa kipeä yöllä, soitti, niin nyt kyllä veli laitat kätesi sen vatsan päälle, joka on sairas, niin minä rukoilen, niin se tulee nyt terveeksi. Siis minä en puhunut sitä niin kuin tällä lailla normaalinen ihminen, vaan minulla oli tämä uskon lahja silloin, jonka Jumala armossaan sanoi, antoi minulle. Ja minä sanoin, ja se tapahtui. Ei minulla pienintäkään epäilystä sydämessä. Sitten toinen tapaus oli, että joku äiti soitti lapsensa puolesta, että lapsi kun on voimakkaassa kuumessa, niin että voisit rukoilla hänen puolestansa. No minähän heti sanoin puhelimessa, että no onko se lapsi siinä sinun lähellesi? Ja sanoin, että tuossa se aika lähellä on, niin mä sanoin, että menepä hänen luokseensa, laske käsi hänen päällensä. Rukoilen hänen puolestaan, niin hän tulee terveeksi. Ja rukoilin ja käskin sen kuumeen lähteä Jeesuksen nimessä, niin hän tuli täysin terveeksi sillä silmän räpäyksellä ja äiti täyttyi pyhällä hengellä. Amen. Amen. Eli siis olen saanut maistaa. Ja sitten todella yksi tapaus oli, että tuli profetia. Se yhdistyi, uskon lahja yhdistyi profetian lahjaan, ja se oli aika hurjaa myöskin. Kun sai Herran sanan jollekin veljelle ja puhelimessa hänen puolestaan kun rukoili, niin minä sitten perään sanoin vielä ja vakuutin. Tiedä, että tämä on Herran sana, ja se tulee 100-prosenttisesti toteutumaan. Eikö aika vakea väkevää? Siis en minä voisi eikä uskaltaisi kenellekään tällä lailla rukoilla ja sanoa, jos ei Jumala vaikuttaisi sitä. Mutta se oli ihan ihmeellistä. Ja tästä on kysymys, minkä Jumala haluaisi meitä viedä, että meille tulisi tällainen uskon lahja, uskon rohkeus, että mitä tahansa me sanomme, niin se tapahtuu. Eikö mahtava? Halleluja. Tässä on nyt ongelma myöskin, että ainakin minulle itse on ollut ongelma tällainen tässä 24 jakeessa, koska siinä sanotaan näin, että sen tähden minä sanon teille, kaikki mitä te rukoilette ja anotte, uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Eli mulla on niinku sellainen järki, että ymmärrys, että mun on ollut vaikea ymmärtää tuota sanaa ja ottaa vastaan. Että ei voi millään sitä niinku tällä omalla ajatuksella saada sisäistettyä, että kun mä nyt rukoilen ja anon,
niin mun pitäisi uskoa se saaneeni, mitä mä en oo edes nähnyt vielä saaneeni. Ja tää on aika hankala, koska tämähän on siis käännetty niin kuin kahdella tavalla. Suomen kielessä tässä 38 raamatussa se on saaneenne, mutta monissa käännöksissä siellä voidaan ajatella, että se voi oikeastaan puolet ja puolet ehkä näistä tunnetuista käännöksistä, mitä nyt on muutama kymmenen itse aina lukenut ja näin, niin kansainvälisiä ja suomalaisia käännöksiä, niin siellä toisissa sanotaan, että uskokaa saavanne, niin se on teille tuleva. Koska tämä verbi, tämä saaneenne, saavanne, on verbi lambano kreikan kielessä. Lambano on kreikan kielessä ja se tarkoittaa saaneen ja saavanne, mutta se on tällaisessa muodossa, jota suomen kielessä, äidinkielessä ei ole. Se on toinen aoristin, aktiivin, indikatiivin, toisen persoonan monikko. Eli sinä kun olet äidinkieltä opiskellut, tiedät justi, että tämä on ihan hölynpölyä. Toisen aoristin, aktiivin, indikatiivin, toisen persoonan monikko. Pysyikö perässä? Niin se todellakin voidaan kääntää sillä tavalla, että se voidaan ajatella, että meidän tulee uskoa saaneemme tai sitten saavanne. Ja joku sitä mulle selitti joskus, kun mä kysyin, vaan opiskelin tämmöistä kreikkaa ja näin, niin mitä tämä oikein tarkoittaa. Ja hän antoi ymmärtää tämän sillä tavalla, että sen perusteella minä sain tämmöisen mielikuvan. Ja minä kerron sinulle, jos se auttaa sinua. Eli minulla tuli tällainen mielikuva, ja oikeastaan se tuli aikaisemmin, kun hän kertoi tästä, mutta se vahvistui vaan. Eli kun minä menen ravintolaan, no minähän nykyään en oikeastaan käy koskaan missään ravintolassa, mutta ennen aikaa, kun kävin ravintolassa syömässä, niin menee ravintolaan, ja kun me menemme ravintolaan, niin meillähän on vatsassa kauhea nälkä. Nyt minulla ei ole, kun minä sain hyvää ruokaa tässä juuri. Vatsa on liiankin täynnä. No niin, me menemme ravintolaan ja meillä on nälkä siellä. Ja sitten me istumme siihen pöytään ja meille tulee tarjoilija siihen, joka tuo meille sitten sen menyyn, ruokalistan. Ja sitten me otamme ruokalistan käteemme. Ja ruokalistasta, kun me katsomme, että mikähän olisi tänään se oikein hyvä ruoka, mitä minä haluaisin, me pyydämme tarjoilijan tulemaan. Ja sanomme, että minä tilaisin tämän numero 3:lla olevan tämän lounaan tästä näin. Ja kiitoksia kaikilla mausteilla. Ja nyt tarjoilija ottaa tilauksen vastaan, niin tässä yhteydessä minä jään odottamaan, eikö vaan? Minä uskon nyt siihen, että kun minä tilasin tämän ruoan tarjoilijalta, että se minulle tulee. Aivan tuntuu jo siltä, että minun vatsaankin alkaa jo tulemaan vähän ruokaa. Se alkaa jo vähän niin kuin täyttymään ja tulee sellainen tyytyväinen olo, että ja vesi alkaa jo valumaan melkein kieltä, että pianhan minä jo maistelen sitä suussani sitä ruokaa. Ja tämä on hyvin lähellä sitä, mitä minä ymmärrän tämän kohdan meille tarkoittavan. Eli aivan samalla tavalla, jos me uskomme näin luottavaisesti ravintolan tarjoilijan olemassaoloon siinä hyvässä tehtävässä, että hän tuo meille sen, mitä me tilasimme, niin meidän täytyy uskoa aivan samalla tavalla Jumalaan paljon enemmänkin kuin tarjoilija. Meidän pitää uskoa Jumalaan, että mitä tahansa me häneltä pyydämme, se on jo matkalla meille. Ymmärsinkö? Okei. Eli tässä on meille tämä samainen asia, mikä Jaakobin kirjan ensimmäistä luvusta 6-8 jakeista kävi ilmi, että jos me uskomme sydämessämme, emmekä epäile sitä mitenkään, niin se tapahtuu. Ja tätä olen niin kuin tässä omassa palvelutyössäkin halunnut rohkeasti niin kuin harjaannuttaa. Eli pyytänyt juuri tätä, että kun lasken käteni sairaan päälle, että voisin tässä luottamuksessa kasvaa yhä enemmän ja enemmän, että minä en epäilisi sydämessäni, kun katson sitä sairasta, jonka puolesta olen rukoillut, että tapahtuuko siinä mitään vai eikö tapahdu. Koska se on kompastuskivi. Eli kun rukoilen, niin siinä vaiheessa ei saa jäädä katsomaan sitä rukoiltavaa ja alkaa seuraamaan, mitä hänessä tapahtuu. Vaan uskossa omistaa se, että se tulee tapahtumaan. Uskoa, että kun nyt rukoilin, niin että se tulee tapahtumaan. Ja se Jumalan kädessä, tapahtuuko se siinä silmänräpäyksessä vai tapahtuuko se sitten myöhemmin. Ja tätä olen harjoittanut ihan sen takia vain, että muutoin se ei kasva se meidän luottamuksemme ja uskomme. Eli rukoilen jatkuvasti kaikkien sairaiden puolesta, olivatpa pääkipusta tulleet vai sitten kuoleman sairaana
että ei ole elinaikaa paljon annettu, tai pyörätuoli potilaan, tai minkälaista rajoitetta tahansa, parantumattomat sairaat tai mitä tahansa. Kaikki rukoilla samalla lailla. Rukoilla ja käskeä terveyden tulla, sairauden lähteä ja uskoa, että se tapahtuu. Ja olen siinä pikkuhiljaa tässä päässyt eteenpäin Herran armosta. Mutta paljon on vielä työtä Herralla minussa. Mutta samalla tavalla hän meille kaikille haluaa tämän asian opettaa. Että rohkeasti ulottaa, mitä Jumalan sana sanoo. Koska mitä hän sanoi Jeesus tässä? Hän sanoi niille opetuslapsille ensimmäisenä, kun he ihmettelivät, että se liikunnan puu kuivui. Hän sanoi, pitäkää usko Jumalaan. Eli kun sinä rukoilet, niin sinun täytyy pitää usko Jumalaan, että Jumala on hän, joka on sanan sanonut. Jumala on se, joka on antanut lupauksensa. Ja kun minä toimin siltä osin, mitä minulla on pyydetty, eli minä rukoilen ja anon, niin minun täytyy luottaa, että Jumala vastaa siitä toisesta osasta. Eli hän vastaa ja hän antaa sen tulla. Tai kun laitan käteni sairaan päälle, minun tulee tehdä se, mitä minä pystyn, ja Jumala tekee sen, mikä vain hän kykenee tekemään. Eli tällä tavalla. Ja nyt sitten, kun sä tätä kohtaa katsot, niin luepa vielä 25 jae, koska siinä on muistutus siihen ja paluu siihen, mitä mä eilen puhuin, mistä mä eilen opetin. Koska tämä sitoutuu siihen kaikki yhteen. 25 jae nimittäin sanoo, ja kun te seisotte ja rukoilette, niin antakaa anteeksi, jos kenellä teistä on jotakin toistansa vastaan, että myös teidän isänne, joka on taivaissa, antaisi teille anteeksi teidän rikkomuksen. Eli eilen puhuttiin esteistä, ja tässä taas on yhdessä koko tämän rukoustoiminnan kanssa tämä anteeksianto edellytyksenä, että se myöskin tulee kuulluksi, mitä me rukoilemme. No niin. Eli siis epäilyksestä ja epäuskosta pitäisi päästä eroon, ja se on yksi mahdollisuus, että me rukoilemme sitä Jumalalta. Katsotaan Markuksen evankeliumin muutaman luku aikaisemmin, ja siellä Markuksen evankeliumin kohdassa 9, tai siis luvussa 9, on ihan selkeä esimerkki meille, että me voimme rukoilla, kun meillä on epäuskoa sydämessämme. Ja katsotaan, siellä on tämmöinen kertomus, joka alkaa tuolta 17 jakeesta. Siellä oli mies, joka oli tuonut lapsensa sitten opetuslasten rukoiltavaksi, ja hänessä oli mykkähenki, ja siellä todellakin hän kuvailee siitä, miten tämä mykkähenki tulee riuhtoon ja vaahtoa lähtee ja kiristelee hampaita, hän kuihtuu ja niin poispäin. Ja sitten hän ihmettelee, että kun opetuslapset eivät voineet ajaa ulos, niin Jeesus sitten vastaa 19 jakeesta eteenpäin näin. Voi sinä epäuskoinen sukupolvi, kuinka kauan minun täytyy olla teidän luonanne? Kuinka kauan kärsiä teitä? Tuokaa hänet minun tyköni. Niin he toivat hänet hänen tykönsä, ja heti kun hän näki Jeesuksen, kouristi henki häntä, ja hän kaatui maahan, kieritteli itseään, ja hänestä lähti vaahto. Ja Jeesus kysyi hänen isältään, kuinka kauan aikaa tätä on hänessä ollut. Niin hän sanoi, pienestä pitäen. Ja monesti se on heittänyt hänet milloin tuleen, milloin veteen, tuhotakseen hänet. Mutta jos sinä jotakin voi, niin armahda meitä ja auta meitä. Niin Jeesus sanoi hänelle, jos voit. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Ja heti lapsen isä huusi ja sanoi, minä uskon, auta minun epäuskoani. Mutta sitten siellä sanotaan, että Jeesus paransi hänet, kun väki oli tulossa. Eli tässä on ihan selkeä esimerkki siitä, että isä ei uskonut, mutta hän halusi uskoa. Hän huusi Jeesukselle, minä uskon, mutta auta minun epäuskoani. Ja tämä on ihan selkeä ohje meille. Me voimme rukoilla, meidän tulee rukoilla Jumalaa. Auta minun epäuskoani. Tässä on yksi sellainen jae myöskin, jonka haluan sinulle tuoda tiettäväksi, että se voidaan 23 jae myöskin kääntää toisella tavalla, koska siellä tässä kohdassa 38 vuoden käännös sanoo, niin Jeesus sanoi hänelle, jos voit, kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Niin täällä on esimerkiksi Biblia, 1776 vuoden Biblia ja 1886 vuoden Biblia, ja sitten myöskin kuningas Jaakon käännös ja Jangin
litteroitu käännös ja monet muut englanninkieliset käännökset antaa ymmärtää niin, että siinä kuuluu tuohon vastaukseen, Jeesuksen vastaukseen myöskin tuo uskoa-sana, eli pisteoa-sana kreikan kielessä, ja sen novumista muun muassa löytyy sieltä, kun katsotaan tätä kreikan kielistä käännöstä, niin siellä kuuluisi neiden käännösten mukaan näin, että Jeesuksen vastaus olisi ollut näin, että jos voit uskoa, kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Eli en tiedä, miksi kirkkoraamatusta on 38 versiota otettu pois tämä uskoa-sana, mutta minä ymmärtäisin näin, että tuo kuuluisi vähän paremmin noin. Eli kysymyksessähän oli nimenomaan tästä uskomisesta. Eli jos voit uskoa, Jeesus todennäköisimmin sanoi tälle isälle, ja hän totesi perään, että kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Ja siksi hän isä sanoikin, että minä uskon, auta minun epäuskoa. Eli tuosta kuitenkin nähdään se, että Jeesus haluaa meidän pyytävän sitä, että meitä epäusko lähtisi sydämestään. No niin, toinen asia on sitten se, että kun me rukoilemme sitä, että epäusko väistyy, niin toinen asia on se, että me päätämme yksinkertaisesti alkaa uskomaan. Nimittäin usko monelle on vielä tänäkin päivänä käsittämätön asia, mitä se on ja mitä se ei ole. Mutta usko ei ole missään nimessä mitään tunteita. Sinä et oikeasti voi uskoa tuntea millään tavalla. Se ei ole mikään viidellä aistilla aistittava tunne, ymmärrätkö? Vaan usko on nimenomaan päätös. Päättää uskoa Jumalaa. Sen voi helpommin tehdä jokainen, kuin etsiä itsestänsä sellaista tunnetta, että uskonko minä nyt vai enkö usko. Monella on se ongelma tänäkin päivänä, vaikka on kymmeniä vuosia ollut uskossa, että sen perusteella, miten minä tunnen uskovani, niin minä toimin. Minä rukoilen ja odotan rukousvastauksia. Mutta lopeta se tunteilu. Tule sellaiseksi kylmäksi uskovaksi tässä asiassa. Päätä yksinkertaisesti. Tee yksinkertaisesti päätös, luja päätös, että minä päätän tästä eteenpäin vain uskoa sen, mitä Jumala on sanonut. Enkä välitä yhtään mitään, miltä se tuntuu ja näyttää. Halleluja, näytti miltä näytti, tuntui miltä tuntui, sanoi eräskin vanha palvelija. Mutta ystävä, samalla tavalla Abraham joutui tekemään jossain vaiheessa päätöksiä. Abrahamista sanotaan, että hän oli uskon isä. Ja meille tulee kaikki siunaukset sen tähden, että me olemme Abrahamin jälkeläisiä uskon mukaan. Ja nyt mä vien teidät lyhyesti, tiivisti, valtavan kertomuksen läpi muutamassa minuutissa. No tuskinpä se muutamassa minuutissa onnistuu, mutta yritän kuitenkin. Eli roomalaiskirje 4. luvussa on tässä kertomus siitä tilanteesta, mihinkä Abrahami oli ajettu, voidaan näin sanoa. Eli roomalaiskirjeen 4. luvussa ja siellä 18 jakeesta 21 jakeeseen. Roomalaiskirjeen 4. luku 18-21 jakeen sanoo näin. Ja Abraham toivoi, vaikka ei toivoa ollut, ja uskoi tulevansa monen kansan isäksi tämän sanan mukaan, niin on sinun jälkeläistesi luku oleva. Eikä hän heikontunut uskossansa, vaikka näki, että hänen ruumiinsa oli kuolettunut, sillä hän oli jo noin 100-vuotias ja että Saaran kohtu oli kuolettunut. Mutta Jumalan lupausta hän ei epäuskossa epäillyt, vaan vahvistui uskossa antaen kunnian Jumalalle ja oli täysin varma siitä, että minkä Jumala oli luvannut, on luvannut, sen hän voi myös täyttää. No niin, tässä on valtavia sanoja, että Abraham toivoi, vaikka toivoa ei ollut, ja hän ei heikontunut uskossansa, vaikka näki siis luonnollisesti, että hänen ruumiinsa oli kuolettunut, kun hän oli siis 100-vuotias lähes tulkoon silloin. Ja sitten sanotaan, mutta Jumalan lupausta hän ei epäuskossa epäily, vaan vahvistui uskossa antaen kunnian Jumalalle, eli piti uskon Jumalaan, ja oli täysin varma siitä, että minkä Jumala on luvannut, niin sen hän voi myös täyttää.
Viedään sinut äkkiä tähän kertomuksen sisälle, missä ajassa ja missä hetkessä tämä kaikki Abrahamille tuli. Hän oli 75-vuotias, kun hän Harranista lähti isänsä ja sukunsa luota pois sinne kohti sitä päämäärää, mitä hän ei silloin vielä tiennyt. Ja kun hän oli 75-vuotiaana lähtenyt, hän saapui sinne saman vuoden aikana sitten sinne päätöspisteeseen ja päämääränsä. Ja siellä hän oli saanut siis lähtiessä lupauksen, että hänestä tulee kansanpaljouden, tai suku, hänestä polveutuu suuri suku. Eli suuri kansa tulee hänestä jälkeläisinä tulemaan. Eli lupaus oli hänelle siellä annettu 75-vuotiaana. No niin, nyt sitten aikaa kului 85-vuotiaana, kävi niin, että hän oli odottanut ja odottanut ja odottanut, mutta mitään ei ollut nähnyt tapahtuvaksi. Ja silloin hän sai Saarailta luvan, eli Saarai antoi oman palvelijattarensa Haakarin hänelle Abrahamille puolisoksi, että hän tekisi lapsen tälle. Ja 86-vuotiaana syntyi Ismael. Ja nyt ystävät, jos sinä luet sieltä, se on ensimmäisessä Mooseksen kirjan 16 luvussa. Katsopa ensimmäisen Mooseksen kirjan 16 luvun viimeinen jae ja sitten 17 luvun ensimmäinen jae. Ja kun sinä tiedät, että näitä jakeita ja lukuja ei ole ollut silloin alun perin, niin katsopa mitä siinä puhutaan. Hän oli 86-vuotias, kun hän sai Ismaelin, ja seuraavassa jakeessa sanotaan, kun Abraham oli 99 vuoden ikäinen, ilmestyi Herra hänelle. Kahden jakeen välissä, tai oikeastaan samaa tekstiä kuin jatkuu näin, kahden aikajakson väliin eroitti 13 vuotta. 13 täysin hiljaista vuotta oli Abrahamilla. Hän luuli tehneensä oikein, hän luuli, että nyt se lupaus täyttyy. He saivat lapsen. Olisi ajatellut, että Jumalalta olisi tullut jotain kommenttia asiaan, eikö ole? He riemuisivat, iloisivat. Taivas meni kiinni. He tekivät oman käden valinnan, oman lihan päätöksen ja Jumala sulki taivaan, että hän oli 13 pitkää vuotta hiljaa. Ja tuona aikana, mä uskon näin, että Abrahamia koulutettiin, kun sitten 99-vuotiaana Herra ilmestyi hänelle ja uudisti liittonsa Abrahamin kanssa, jonka hän oli antanut aikaisemmin 75-vuotiaana. Uudisti liittonsa ja asetti hänelle kuuliaisuuden ehdot sille, että jos sinä olet minun äänelleni kuulijainen ja noudatat kaikkia, niin minä pidän liittoni sinun kanssasi. Ja 100-vuotiaana sitten kävi niin, että Abrahamille syntyi Saarasta syntyi sitten Iisak. Eli tämä kohta tässä on viittaus siihen aikaan, kun hän oli noin 100-vuotias. Ja silloin hänet oli riisuttu omasta uskosta, omasta luottamuksesta, omasta yrittämisestä. Hän oli joutunut käymään uskon taistelun, että hänet oli voitu viedä tyhjäksi. Eli hänellä ei ollut enää mitään muuta vaihtoehtoa kuin vain luottaa ja uskoa Jumalaan. Ja tällaiseen kouluun me joudumme. Joka ikinen elämässämme, toiset toisella tavalla, toiset toisella tavalla. Että meistä kuolee kaikki se oma usko ja kaikki ne omat ratkaisut. Ja lopulta jää vain täysi epätoivo, täysi tyhjyys, ettei mitään muuta ole kuin vain päättää luottaa Jumalaa. Ja nyt kun Jumala ilmestyy tässä asiassa, niin siinä sanottiin, että hän ei epäuskossansa epäillyt enää. Hän ei enää uskaltanut epäillä. Vaan hän luotti, että Jumala on voimallinen tekemään sen kaiken. Nyt kun lapsi syntyi, niin heti meni vuosia eteenpäin onnellisesti, mutta Jumala tuli ja ilmestyi ja koetteli vielä sitten Abrahamia. Ja nyt me näemme tässä yhteydessä, mitä tämä hedelmä oli kantanut Abrahamin elämässä, tämä uskon taistelu, minkä Jumala oli antanut. Katsotaan 11. luvussa hebrealaiskirjettä, ja siellä tämä tulee ilmi. Hebrealaiskirjan 11. luvussa. 17-19 jakeissa. Eli nyt mennään aikaan, jolloin Iisak oli jo vähän vanhempi,
Ja siellä sanotaan näin, että uskon kautta uhrasi Abraham koetukselle pantuna Iisakin, uhrasi ainoan poikansa, hän, joka oli lupaukset vastaan ottanut, ja jolle oli sanottu, Iisakissa sinä saat nimellesi jälkeläisen. Sillä hän päätti, että Jumala on voimallinen kuolleistakin herättämään, ja sen vertauskuvan hän saikin hänet takaisin. Silloin hän päätti, kun hän tiesi, miten hänet on riisuttu. Että jos Jumala voi hänelle 100-vuotiaanakin antaa pojan, niin kyllä hän herättää kuolleistakin poikansa, kun hän tappaa. Eli usko on oikeasti päätös. Emme voi tuntea. Usko on vain päätös. Mutta siihenkin me tarvitsemme valtavan Jumalan armon. Ja yleensä, sanoisin näin, hirvittävän kovan työn Jumalalta meidän puoleen, että me tulemme siihen pisteeseen. Okei. No niin, asia on valtavasti ja mennäänpä eteenpäin. Voidaan sanoa näin, että Jumala tahtoo siis rakentaa meidän uskomme ja rukouksemme vain hänen sanansa lupauksen perustalle ja hänen tahtonsa mukaiseksi. Siis oppikaamme hänen tahtoansa, hänen sanastaan, jonka hän on meille puhunut. Emme voi anoa, emme voi rukoilla mitään täydessä luottamuksessa ennen kuin opimme tietämään, että se on Jumalan tahto. Eli nyt me mennään tästä siihen Jumalan tahdon oppimiseen. Eli siksi meidän on pakko oppia Jumalan tahtoa tuntemaan, koska jos me emme tunne Jumalan tahtoa, niin me emme koskaan voi rukoilla yhtään mitään Jumalalta, ellemme tiedä 100-prosenttisella varmuudella, että onko se Jumalan tahto vai ei. Se on ihan turha rukoilla. Paljon vähemmällä pääsemme, kun lopetamme turhat rukoukset. Koska ne ei kuitenkaan tule kuulluksi, jos meillä on epäilys sydämessä. Kyllä ne kuulluksi tulee tietenkin, mutta siis niihin tulee vastaus. Koska jos joku epäilee sydämessä, niin hälköön hän luulko mitään Jumalalta saavansa. Tämä on aika rajua puhetta. Mä oon pahoillani. Mutta mä oon kiitollinen siitä, että mä saan näin puhua, koska se on Jumalan sana. Se hyödyttää sinua ja minua, jos me tätä pääsemme oppimaan. Eli ymmärretään sellaisen perusasian nyt, että Jumalan sanasta me näemme, että jos meillä on pienikin epäilys jossain rukouksessamme, niin silloin meitä kenties kyllä kuullaan, mutta meille ei tule vastaus. Niin siksi meidän täytyy aivan varmasti, kun me rukoilemme, niin oppia tuntemaan, että tämä on Jumalan tahto. Ja kun me opimme tuntemaan Jumalan tahdon, niin silloin meillä on helppo rukoilla. Ei tunteilla rukoilla, vaan sillä, mikä on Jumalan sanaa. Ja kiittää vaan siitä, että Jumala, tämä on sinun sanasi. Kirjoitettu on Isä, tahtosi on näin, ja olen sitä sinulta nyt pyytänyt, ja kiitän, että olet kuullut, ja jään odottamaan, koska sinä sen minulle annat. No ehkä nyt ei näin tällaisella äänensävyllä eikä tällaisella asenteella rukoilla, mutta kuitenkin niin, että yksinkertaisesti tästä on kysymys. Ja nyt Jumalan tahdosta sen verran, meillä on Raamattu täynnä tekstiä, josta me voimme löytää Jumalan tahto ilmaistuna monella eri tavalla ja monista eri asioista. Mutta käydäänpä nyt tänään, jos me ehdimme, niin lävitse vaikka 5 kohtaa, mikä on ihan selkeästi ilmoitettu Jumalan tahdosta. Ja jos haluat, niin laita tämä 5 kohtaa ensin ylös itsellesi ja käydään yksitellen sitten lävitse joitakin asioita niistä. Kaikista ei voida käydä lävitse kaikkia läheskään, vaan ihan pikkusen raapasta taas, niin kuin tuossa sanoin. Eli Jumalan tahto on nyt ensinnäkin. Ensimmäinen asia, mikä on aivan selvä. Jumalan tahto on pelastaa kaikki ihmiset. Aamen. Se on hyvä sanoa aamen. Heti tunsin, että no niin. Niin kuin Jeesus sanoi, että hän hengessänsä tunsi, mitä he ajattelivat. En voi ihan sanoa samalla lailla, mutta jotain värähti kuitenkin. Mutta Jumalan tahto on pelastaa kaikki ihmiset. Se on 1. Toinen on, Jumalan tahto on parantaa kaikki sairaat.
Sä et sanonut aamen. Okei. Kolmas. Jumalan tahto on täyttää kaikki omansa pyhällä hengellä. Amen. No niin. Sitten neljäntenä voidaan ottaa sellainen, että Jumalan tahto on ruokkia, juottaa, vaatettaa ja antaa kaiken elatuksen lapsillensa. Ei täällä kuin yksi tai kaksi, joka on samaa mieltä mun kanssa. Tai ei se aamen sitä välttämättä tarkoita, että sinä kun et sano sitä, niin näin on. Mutta viides kohta. Sanotko uudelleen? Neljäs kohta, joo. Jumalan tahto on ruokkia, juottaa ja antaa kaiken elatuksen lapsillensa. Jotenkin näin, en tiedä sanoiko samalla äsken, mutta. Ruokkia, juottaa ja antaa kaiken elatuksen lapsillensa. Se on neljäs kohta. Ja viides kohta on, että joko olet kerinnyt kirjoittaa. Minäpä juon sillä väliin. Viides kohta voidaan sanoa näin, että Jumalan tahto on, voisikohan mä lyhyemmin sitten, kyllä mä voisin, mutta no, sanotaan näin. Jumalan tahto on pitää aina kiinni poikansa vedellään lunastamistaan lapsistaan ja viedä heidät perille asti, eikä koskaan hylätä eikä jättää. Jumalan tahto on pitää aina kiinni poikansa verellään lunastamistaan lapsistaan ja viedä heidät perille asti, eikä koskaan hylätä eikä jättää. Varasin nämä viisi kohtaa, että käydään niitä vähän lävitse, koska siellä on vaikka kuinka paljon muitakin asioita. Mutta nämä ovat jo aika valtavia asioita, eikö vaan? Jumalan tahto on pelastaa kaikki, parantaa kaikki sairaat, täyttää omansa pyhällä hengellä, ruokkia, juottaa, antaa elatus kaikkeen omillensa, eli lapsillensa. Ja on luonut pitää kiinni meistä, viedä perille. Ei koskaan jätä, ei koskaan hylkää. No niin, ensimmäisen kohtaan mennään. Eli Jumalan tahto on pelastaa kaikki. Katsotaan muutama jae siitä. Toinen Pietarin kirje. Ja sieltä kolmas luku ja yhdeksäs jae. Tämä on siis ykköskohta. Jumalan tahto on pelastaa kaikki ihmiset. Toinen Pietarin kirje, kolmas luku ja yhdeksäs jae sanoo näin. Ei Herra viivytä lupauksensa täyttämistä, niin kuin muutamat pitävät sitä viivyttelemisenä, vaan hän on pitkämielinen teitä kohtaan, sillä hän ei tahdo, että kukaan hukkuu, vaan että kaikki tulevat parannukseen. Eikö ollut ihan selkeätä suomen kieltä? Toinen Pietarin kirje, kolmas luku ja yhdeksäs jae. Eli Jumalan tahto, niin kuin siinä sanotaan, hän ei tahdo, että kukaan hukkuu, vaan että kaikki tulevat parannukseen. Sitten katsotaan samainen asia ensimmäisen Timoteuksen kirjeen toisesta luvusta. Ensimmäisen Timoteuksen kirjeen toisesta luvusta 3-4 jakeista. Ensimmäinen Timoteuksen kirje, toinen luku 3-4 jakeet siellä, kun Herra, tai että Paavali puhuu meille Herran sanana, kehoittaa rukoilemaan esivallan ja kaiken esivallan puolesta niin, ja ihmisten puolesta. Niin siinä hän sanoo, että se rukous on, sillä se on hyvä ja otollista Jumalalle, meidän vapahtajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Eikö niin selkeästi sanottu olla ja voi? Et voi millään väittää vasta, etteikö Jumalan tahto on pelastaa kaikki ihmiset. Eli Jumalan tahto on pelastaa kaikki ihmiset. Näiden kahden jakeen, tai kahden kohdan kautta me näemme, ja sitten tietenkin Johannes 3.16, joka sanoo meille, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoisen poikansa, ettei kukaan hukkuisi, vaan heillä olisi ihan kaikki elämä. Eli siis Jumalan tahto on pelastaa kaikki. No niin, ei tästä mun mielestä sen enempää tarvitse puhua.
Mutta me palaamme tähän asiaan tuossa toisessa yhteydessä ihan kohta. Mutta mennään kakkoskohtaan. Ja kakkoskohta onkin sitten vähän vaikeampi ehkä uskoa. Jumalan tahto on parantaa kaikki sairaat. Ja Jumalan tahto tässä asiassa käy ilmi siitä, mitä me luemme evankeliumeista. Mutta täällä on myöskin ilmoitettuna Johanneksen evankeliumissa 6. luvussa ja 38 jakeessa siitä, mitä Jeesus tuli tekemään. Johanneksen evankeliumin 6. luku 38 jae sanoo, sillä minä olen tullut taivaasta, en tekemään omaa tahtoani, vaan hänen tahtonsa, joka on minut lähettänyt. Eli nyt me näemme ensinnäkin tässä, että Jeesus tuli tekemään isän tahdon maan päällä. Ja siellä hän lukee Johanneksen evankeliumin 17. luvussa muistaakseni 4. jakeessa siihen tapaan, että isä, minä olen kirkastanut sinun nimesi maan päällä ja olen täyttänyt sen työn, jonka sinä minulle annoit. Ja hän sanoo myös esimerkiksi Johanneksen evankeliumin 14. luvussa 10. jakeessa näin. Johanneksen evankeliumin 14. luvussa ja 10. jakeessa näin. Etkö usko, että minä olen isässä ja että isä on minussa? Niitä sanoja, jotka minä teille puhun, minä en puhu itsestäni. Ja isä, joka minussa asuu, tekee teot, jotka ovat hänen. Koska isä ja poika ovat yksi, he ovat siis samassa työssä tehneet koko ajan työtä, mitä Jeesus teki, niin kaiken sen, mitä hän sanoi, ne olivat isän sanoja, kaiken mitä hän teki, ne olivat isän tekoja. Hän teki isän tahdon koko ajan, täydellisesti, ajatelkaa. Eli me näemme siis siitä, mitä Jeesus teki ja sanoi, täydellisen isän tahdon täällä maan päällä. Ja siellä vielä sanotaan Johanneksen evankeliumin 4. luvussa ja 34. jakeessa. Johannes 4.34, kun siellä hän oli Sykkar-nimisessä kylässä Jaakobin lähteellä, kun siellä samarialainen nainen tuli hänen luoksensa, niin hän sanoi siellä sitten opetuslapsillensa Johanneksen evankeliumin 4. luvussa ja 34. jakeessa näin. Jeesus sanoi heille, minun ruokani on se, että minä teen lähettäjäni tahdon ja täytän hänen tekonsa. Eli nyt tämän perusteella meidän tulee nähdä, niin kuin Jeesus sanoi jo se Filippukselle, että kun hän kysyi, näytä meille isän, niin hän sanoi, että te olette nähneet isän, kun te olette nähneet minun. Että kun Jeesus teki jotain, niin hän täytti isän tahtoa. Ja nyt sairaiden parantumiseen, mitä Jeesus teki? Jeesus paransi, kun me katsomme evankeliumit lävitse. Kaikki evankeliumit sanovat näin. Jeesus paransi kaikki sairaat, jotka tulivat hänen luoksensa. Kaikki sairaat eivät parantuneet siellä Israelin rajojen sisäpuolella, kun Jeesus eli. Se on ihan selvä asia. Koska hän ei tavannut kaikkia sairaita. Ja kaikki sairaat eivät tulleet hänen luoksensa. Mutta kaikki sairaat, jotka tulivat hänen luoksensa, hän paransi. Kaikki sairaat. Yhtään et löydä täältä Raamatusta sairaasta, joka tuli Jeesuksen luokseen ja joka ei parantunut. Eli isän tahto on parantaa kaikki sairaat. Ja kun tätä katsotaan, niin me voidaan katsoa sieltä vaikka Luukkaan evankeliumin 9. luvussa 11. jakeesta, jossa mainitaan juuri tuo perusajatus. Luukkaan evankeliumi 9. luku ja 11. jae. Siinä on tilanne, kun Jeesus oli taas vetäytynyt sinne yksinäisyyteen, mutta ei hän koskaan saanut olla rauhassa, vaan nämä ihmiset tulivat sinne. Niin siellä jakeessa 11 sanotaan Luukkaan evankeliumin 9. lukua näin, että mutta kun kansa sai sen tietää, seurasivat häntä ja hän otti heidät vastaan ja puhui heille Jumalan valtakunnasta ja teki terveiksi ne, jotka parantamista tarvitsivat.
Eli minä voisin sinulle luetella vaikka kuinka paljon näitä Raamatun kohtia, ja olen tätä asiaa niin valtavasti tutkinut, tiedän ihan tarkasti tämän asian Jumalan sanasta, että näin on, että Jumala tahtoo parantaa kaikki sairaat. Aivan samalla tavalla kuin hän tahtoo pelastaa kaikki ihmiset. Koska siis, ystävät rakkaat, Jumalan tahto on ainoastaan hyvä. Ja ei hän tahdo parantaa vain syntisiä ja niitä, jotka eivät tunne Jumalaa, koska niinhän on, että jos me katsomme evankeliumeita, niin meidän pitää siinä tehdä tämmöinen jännä kiinnityskohta. Tämä menee vähän asiasta ehkä sivuun, mutta ei toisaalta, koska se kuuluu yhteydessä kaikkien näiden asioiden kanssa. Tämmöinen totuus, joka sinun ja minun pitää nähdä evankeliumeista. Että kun Jeesus kohtasi ihmisiä, niin he eivät ole kukaan uskova. He olivat kaikki uskosta osattomia, jotka tulivat Jeesuksen luokse. Kaikki sairaat, jotka tulivat parantumaan tai parannettavaksi, olivat tänä päivänä niin kuin verrattavissa maailman ihmisiin. Ja siksi kaikki paranivat, koska heihin oli syntynyt usko. He olivat tulleet Jeesuksen luokse, ja Jeesus sanoi Johannes 6:37, joka minun tyköni tulee, sitä minä heitä ulos. Hän otti aina kaikki vastaan. Ja sitten hän sanoo myöskin sanassansa, että mutta jotka ottivat hänet vastaan, Jumala antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Eli tässä tapahtui sellainen yhteys, että kaikki, jotka tulivat Jeesuksen luokse, olivat saaneet uskon Jeesukseen, että hän tulee parantamaan heidät, mutta myöskin heidän sydämensä avautui evankeliumille samalla. He ottivat vastaan hänet myös Jumalan poikana, Messiana, syntien sovittajana. Ja hän saivat syntinsä anteeksi. Ja sen tähden tämä valtava menestys, voi sanoa, tietenkin se valtava myös johtuu siitä, että koska hän on Jumalan poika, hän on kaikki valta ja hän parantaa kaikki sairaat. Mutta siellä ei ollut uskovia ihmisiä, jotka tulivat hänen luoksensa. Meidän pitää lukea Jumalan sanasta sitten uskovien kohdalle kaikkia niitä esimerkkejä apostolin teosta lähtien. Sieltä me alamme näkemään myös niitä tapauksia, joissa me näemme, mitenkä Jumala ohjaa uskovia tässä asiassa, parantumisessa. Koska silloin täytyy käsitellä myös syntikysymys toisella lailla. Jumala armahtaa syntistä, kun hän tulee ja kääntyy Jumalan luokse, ja hän parantaa sairaan usein samalla tavalla pelastaa heidät. Mutta sitten kun ihminen on tullut uskoon, niin aivan erilaiset säännöt alkavatkin pätemään meidän uskonvaellukseemme. Meidän sairautemme tulee monta kertaa sen tähden uskossa eläessämme, kun me elämme synnissä edelleen. Voi käydä jopa niin, että niin kuin olen itse oma palvelutehtävä aikana nähnyt tässä ihan muutamia kuukausia aikana muutamia esimerkkejä, että siellä saattaa olla niin, että Herra on parantanut väkevästi, mutta muutaman päivän päästä tai muutaman viikon päästä on tullut takaisin sairaaksi. Koska ei ole kuitenkaan tehnyt täyttä totta. Mahdollisesti näin. No siellä on oma lukunsa, mutta siihen on muitakin syitä, että miksi sairaus voi tulla takaisin. Synti on se syy, niin kuin sanottiin Betesan lammikolla olleelle 38 vuotta sairastaneen miehelle, kun Jeesus tapasi hänet sen jälkeen, kun hän oli parantanut hänet. Sinä olet tullut terveeksi, mene, älä tästä edes enää syntiä tee, ettei sinulle jotakin pahempaa tapahtuisi. Elikkä... No niin, tämä on semmoinen sivujuone, mutta sä näet siellä myös, kun sä apostolinteosta ruvet lukemaan, niin lähdet lukemaan sitä sillä tavalla, että nyt siellä tulee esille vähän niitä asioita, jotka kuuluu uskoville. Ja Jumala käsittelee uskovia toisella tavalla kuin, hieman toisella tavalla kuin niitä, jotka eivät vielä usko häneen. Kun he tulee ensimmäisen kerran Jeesuksen luokse, niin he saavat kokea arvon aivan uudella lailla tai eri lailla. Mutta täällä on myöskin lohduttava sana uskoville, joka sairastaa, ja se on Jaakobin kirjeessä. Ja sielläkin tulee ilmi, että se on tarkoitettu myös kaikille uskoville tämä parantuminen. Jaakobin kirjeessä tuttu kohta 5. luku. Ja siellä sanotaan näin, että 14-16 jakeessa. Jaakobin kirje 5. luku 14-16 jakeen. Jos joku teistä sairastaa, kutsukoon tykönsä seurakunnan vanhimmat, ja he rukoilkoot hänen edestään, voidellen häntä öljyllä Herran nimessä. Ja uskon rukous pelastaa sairaan, ja Herra antaa hänen nousta jälleen, ja jos hän on syntejä tehnyt, niin ne annetaan hänelle anteeksi.
Tunnustakaa siis toisillenne syntinne ja rukoilkaa toistenne puolesta, että te parantuisitte. Vanhurskaan rukous voi paljon, kun se on harras. No niin, muutama asia tästä. Ensinnäkin se lähtee liikkeelle sanoista, jos joku teistä sairastaa, jos joku. Jaakobin kirje, kysyksä jotain kohtaa? Mikä se menee jälkeen syntiä kohtaan? Se on Petesän lammikon kertomus löytyy Johanneksen evankeliumin 5. luvusta. Eli tämä Jaakobin kirjeen 5. luvun kohta on näin, että jos joku teistä sairastaa, siis uskoville on tämmöinen sana. Eli mitä se tarkoittaa? Jos joku tarkoittaa, eli siis kaikki. Kuka tahansa. Eli kuka tahansa, jos sairastaa uskovista, niin tämä on annettu sinulle ja minulle. Meillä on oikeus silloin kutsua vanhimmat paikalle. No ei tietenkään, jos pikku kuume on, niin soitetaan, että no seurakunnan kaikki vanhimmat tänne. Nyt on hätätila. Ollaan vähän inhimillisiä. Jos me kykenemme tulemaan seurakuntaan ja tulemaan tilaisuuksiin, niin se on meidän velvollisuutemme tulla myöskin silloin, niin kuin se osoittaa sitä uskoa ja se tulee myöskin meidän puoleltamme se osoitetuksi, että me haluamme kohdata Jeesuksen ja tulemme janoisina ja nälkäisinä rukoustilanteeseen. Mutta tämä ilmaisee vain sen, että kaikilla on oikeus parantua. Koska tässä sanotaan, että jos joku teistä sairastaa, niin kun nämä vanhemmat on tullut, niin siellä sanotaan, että uskon rukous pelastaa sairaan. Nyt mun täytyy taas muuttaa tätä sanaa vähän. Älä ota pois, älä lisää siihen mitään sanotaan sanassa, mutta minä näin rohkeasti vaan vähän muutan tätä sanaa. Katsokaas, kun tämä pelastaa sana on sama, mikä on parantaa sana. Soutsou-sana on kreikan kielessä, joka käytetään tässä kohdassa ja käytetään yli 100 kertaa Uudessa testamentissa. Ja se tarkoittaa sama sana pelastaa, parantaa, eheyttää, korjata, täydellistää ja niin poispäin. Eli nyt minä ihan loogisesti kun ajattelen näin, onneksi Jumalan sana tätä myös vahvistaa minulle näin, että muissakin käännöksissä, esimerkiksi juuri vanhassa käännöksessä Bibliassa ja sitten ihan uudessakin käännöksessä, 92 käännöksessä käytetään, kuten kansainvälisissä käännöksissä monessa, tässä kohdassa sanaa parantaa. Koska kysymys asiayhteydessähän siis on sairaan kohdalla olevasta tilanteesta. Jos joku sairastaa, niin kutsukoon tykönsä vanhimmat ja he läträkköön sitten öljyllä vähän päähän ja sitten rukoilkoon ja tulee terveeksi. Niinhän tässä sanotaan. Eli tässä pitäisi käännöksessä lukea minun mielestäni aivan varmasti näin, että jos ja uskon rukous parantaa sairaan. Eihän tässä nyt ole kysymys hänen pelastumisestaan, vaan hänen parantumisestaan. Ja se sana on pelastaa ja parantaa ihan samalla. Eli kun sä itselle laitat sinne johonkin muistiinpanoon tai näin, ja kun luet sitä, niin sä ymmärrät vähän paremmin. Tuo aina semmoisia sekoituksia tänne päänuppiin, että kun mä luen nyt tätä, niin no nyt tulee taas semmoinen ajatuskatkos, että no mä nyt haluaisin tämän uskoa, että mutta kun tässä sanotaan, että se pelastaa se rukous. Ja kun minä olen jo pelastettu. No niin, tämä tässä vähän. No joskus näin kirkkoiset vähän ottaa takaraivoon, että jos ne vähän enemmän olisi tässä ajatelleet, niin ne olisivat voineet tehdä vähän sujuvamman käännöksen. No niin, eli uskon rukous parantaa sairaan. Siinä sanotaan näin. Uskon rukous parantaa sairaan. Ja Herra antaa hänen nousta jälleen. Eli ei ole mitään epäselvää. No sitten tulee tietenkin tämä juttu, että kun minä olen ne vanhimmat kutsunut, niin että mahtaakohan heillä olla uskoa? Kyllähän minä ne tiedän, eihän niiden käytten kautta ole mitään ennenkään tapahtunut. Tiedän, että ne nyt on sellaisia ja tällaisia, ja joo, eihän niillä ole mitään uskoa. Tuskipa tämä nyt, enpä minä edes soitakaan. Tämmöisiä voi tulla ajatuksia, eikö vaan? Kysymyshän ei ole siitä, että minkälainen heidän uskonsa on, ja miten heidän kauttansa on tapahtunut ihmeitä ja näin poispäin. Kun vanhimmille on annettu vain lupaus, johon he tarrautuvat kiinni. He uskovat siihen, että Jumala on antanut heille tämmöisen ihanan erikoisaseman, joka Jumalan asettama asema. Ja kun he tämän toteavat ja noudattavat sitä, niin ei siinä tarvitse pyristellä eikä väkätellä, eikä ihmeellisiä temppuja tehdä. Isä, kiitän siitä, että olet tämän sanan antanut vanhimmille ja sen perusteella voitelen tämän öljyn Jeesuksen, öljyllä tämän potilaan Jeesuksen nimessä. Ja kiitän Isä, että sinä parannat tämän sairaan ja annat hänen nousta jälleen. Piste! Ja sitten vaan kantapää toiseen suuntaan ja lähde kotiin.
Näinhän se käy. Eli jos meillä on luja luottamus tähän sanaan, niin näinhän me vaan toimimme. Ja se annetaan Jumalan käteen sitten. Mutta siinä on taas tämä yksi asia, joka täällä otetaan esille. Että jos hän on syntejä tehnyt, niin ne annetaan hänen anteeksi. No eihän niitä anneta anteeksi tietenkään noin vaan, vaan siinä perä pitää lukea myös sitä 16 jae. Tunnustakaa siis toisille ne syntinne. Tunnustakaa siis toisille ne syntinne. Ei se niin mene, että sairas siellä kuoleman kielissä makaa ja sydämessä on kauhea särky ja tunne, että kun painaa tuo synti, niin tolkuttomasti. Ja sitten kun on tullut annettu ymmärtää, että no kun minä nyt pyydän ne vanhimmat, ne rukeilee mun puolesta ja ne rukoilee laittaa öljyä mun päähän, niin mä saan samalla synnit anteeksi. Eihän se niin mene. Vaan meidän pitää tunnustaa toisille meidän synti. Joka syntinsä tunnustaa ja ne hylkää, hän saa armoa. Ei muuta kuin se lärpötin siinä kohdassa pitää aueta ja se sydämen tuska pitää puhua pois. Ja tunnustaa synti, mikä on. Koska se on side, se synti siihen sairauteen. Synti ja sairaus kulkee aina käsi kädessä. Ilman syntiä ei ole ollut sairautta ikinä maailmassa eikä koskaan ole tulevakaan olemaan. Syntin lankeemuksesta tuli, synnin seurauksena tuli siis sairaus maailmaan. Synnin palkkaan kuolema ja synnin kautta tuli kiroukset maailmaan. Mitään sairautta ei maailmassa ole ollut paratiisissa. Se tuli syntin lankeemuksessa. Mutta kaikki synti ei joudu siitä, että me itse teemme jotain syntiä ja ansaitsemme sen tähden sairastumisen, vaan syntiin lankeemuksesta johtuvia sairauksia liikkuu tälläkin hetkellä ja täällä meidän keskellämme. On näitä kaikenlaisia rappeumasairauksia ja on kaikenlaisia virusperäisiä ja bakteeriperäisiä sairauksia. Ja ne vaan tulla tupsahtelee meihin uskoviinkin. Ilman, että meillä olisi mitään syyllisyyttä ja alkaa kaivelemaan, että no voi kerta kaikkea, kun tuli raju flunssa päälle, että mitähän syntiä mä nyt tein. Ei. Mutta on olemassa sellaista syntiä, joka me näemme ihan selkeästi liitetyksi synteihin, jota me teemme. Ja niistä löytyy paljon esimerkkejä tätä Raamatusta. Ja voi aivan selkeästi nimetä, että tämmöinen esimerkiksi mielenalueella, ajatuksien alueella oleva synti, unettomuus tai vastaava voi olla johtuen tästä sanasta, joka on Filippiläiskirjeen 4. luvussa ja 6. jakeessa. Tai sydänperäiset sairaudet. Ja äideillä erityisesti. Eli nyt sinun pitäisi alkaa kiinnostumaan, mitä lukee Filippiläiskirjeen 4. luvussa 6. jakeessa. Mitä se lukee? Jää sitä tutkimaan joskus. Ja on siellä paljon muitakin asioita, mitä löytyy ihan selkeästi sieltä, kun katsot sitä Raamatusta. Ja minun kaikkia vastauksia sinulle voi antaa tässä lyhyessä ajassa. Ja tämä sinulle vähän tutkittava. Oliko se Fil 4.6? No juu, se oli Fil 4.6. Olikohan se 6 vai 16? No kerta kaikkiaan, sinähän heitit pahan kysymystä, sekoitit minunkin ajatuksen. Minä vaan tuosta noin lonkalta heitin, että se on näin ja nyt sinä sait minun epäilemään, että onkohan se, täytyy tarkistaa. Niin kylmitti epäuskoa. Älä mene vantumaan. Eihän se semmonen, on se joku Filemoni vai? Ei se ole, Filippiläiskirje 4. luku ja 6. ja kyllä se siellä on. Mutta täytyy se lukea, kyllä se 7. jae. Pitääkö se nyt äkkiä käydä läpi? Älkää mistään murehtiko, vaan kaikissa saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkia ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. No niin, jos ei nyt lamppu syttynyt vielä, niin selitän ihan lyhyesti. Jumalan sana sanoo, älä murehdi. Ja kun et murehdi, vaan tuot kaikki kiitoksella tiettäväksi minulle, niin minun rauhani on oleva sinun sydämessäsi ja ajatuksessasi. Eli mutta vastakohta. Mitä tapahtuu vastakohta? Kun murehdimme, niin sitä Jumalan rauhaa ei ole meidän sydämessämme ja ajatuksissamme. Ja koska se on synti, se murehtiminen, eikö mielenkiintoista? Se on synti, se murehtiminen. Niin synti avaa kuolemalle portit. Ja tämä synti avaa sydämeemme ja ajatuksemme kuolemalle vallan. Eli sydänperäiset sairaudet ja mielenalueen sairaudet voivat johtua murehtimisista. Ja erityisesti äideillä sanoin, ja kyllä sinun pitää tietää, miksi minä sanoin niin. No niin, että ei mennä nyt, kun nämä on omia asioita sitten, kun ne eivät kuulu nyt tähän asiayhteyteen, niin niitä olisi vaikka kuinka monta tuntia opetettavaksi, mutta mennään joskus, jos joskus tulee uudestaan, niin sitten vaikka niitä läpi.
missähän me oltiin. Elikkä siis kävimme Jaakobin kirjettä lävitse ja siellä tuli ilmi tämä, että kaikille, siis uskossa olleillekin sairastaväisille on luvattu, että he saavat parantua. Ei lupaus tarkoita sitä, että se käy toteen, koska siellä on se, että meilläkin pitää olla sitten uskoa siihen. Eli jos me katsotaan nyt tätä maailmaa, ja nyt mennäänkin sitten tähän ykkös- ja kakkoskohtaan yhdessä. Jos me katsotaan nyt tätä maailmaa ja katsotaan tätä uskovienkin elämää ja omaa elämää ja toisten elämää ja kaikkia esimerkkejä käytännössä, niin nythän me tiedämme, no mitä nyt tämä tarkoittaa. Jumalan tahto on siis pelastaa kaikki ihmiset, mutta eihän me pelasta. Jumalan tahto, sä väität, että on parantaa kaikki sairaat. No, vaikka ne tulee kuinka rukoiltavaksi virjapuolista rukoilla, niin sitikään ne parantaa kaikki. Mutta tämä ei ole Jumalan puolella tämä ongelma. Jumalan tahto on pelastaa kaikki ihmiset. Eihän me luimme tätä Raamatusta, Raamattu ei valita. Mutta silti se ei tarkoita sitä, että kaikki pelastuu. Koska kaikki eivät ota vastaan sitä. Ihanaa ilosanomaa evankeliumin sanomaa. Ui usko ole joka miehen, niin kuin sanotaan. Mutta Jumalan tahto on pelastaa silti kaikki ihmiset. Hän ei ole valmistanut helvettiä ihmistä varten, vaan on tehnyt sen saatanaa ja hänen enkelitensä varten. Näin sanon sanan. Ja nyt sitten myöskin näemme tämän, että vaikka rukoilemme kuinka paljon sairauden puolesta, niin silti kaikki eivät parane. Jeesus paransi kyllä kaikki sairaat, jotka tulivat hänen luoksensa parantua. Ei hän parantanut niitä, jotka olivat siellä fariseuksina ja kirjanoppineena paikalla väärällä sydämen asenteella, niin kuin Luukkaan evankeliumin 5. luvussa on se kohta, jossa hän oli siellä kotikaupungissa ja Kapernaumissa, ja siellä hän oli opettamassa sanaa, ja kirjanoppineet fariseukset oli tullut paikalle kaupungista, Jerusalemista ja joka puolelta maakuntaa vain arvostellaksensa ja etsiäksensä jotain vikoja negatiivista Jeesuksen opetuksesta. Ja siellä kuitenkin sanottiin, mutta Jumalan henki, pyhä henki oli paikalla parantaakseen sairaat, parantaakseen heille. Kun yksi uskova porukka tuli sitten katon lävitse ryminällä, kantain paarilla, 4 miestä yhtä halvaantunutta, niin mitä tapahtui? Jumalan henki toimi, Jeesus näki heidän uskonsa. Nämä kaikki muutkin olisivat parantuneet, jos heidän sydämensä olisi ottanut vastaansa. Uskoneet siihen. Eli se ei tarkoita sitä, että vaikka Jumalan tahto on näin ja näin ja näin, että se kaikki tapahtuu, koska täällä toisella puolella on myöskin se oma osa. Ja nyt, miksi sitten meidän on tärkeää tietää, että Jumalan tahto on pelastaa kaikki ihmiset ja parantaa kaikki sairaat? Mäpäs heidän sinulle toisinpäin tämä asia, niin sä ymmärrät. Kun sinä rukoilet jonkun ihmisen pelastumista, omassa rukouskammiossasi, rukouskokouksessa, seurakunnan tilaisuudessa, tai sitten, että kun sinun luoksesi tulee joku syntinen ja sinä rukoilet hänen pelastumistansa. Tai sairaan puolesta. Joku sairastaa sairaalassa, kotonansa, sinun perheessäsi, seurakuntalainen tulee tietoon, että sairastaa. Tai tulee rukouskokouksia sairastaa ja sä haluat rukoilla hänen puolesta lasken kädessä hänen päässä. Tai menet vanhempana kotiin sinne rukoilemaan joku sairaan puolesta voitelemaan öljyllä. Niin miksi tässä tapauksessa meidän on pakko tietää, että Jumalan tahto on pelastaa kaikki ja parantaa kaikki? Koska jos ei näin olisi, niin me emme koskaan ikinä voisi, koskaan ikimaailmassa voisi yhtään ainutta rukousta rukoilla kenenkään pelastumiseksi, eikä kenenkään parantumiseksi. Koska joka ainut kerta me miettisimme, joutuisimme ristiriitaiseen tilanteeseen, kun me rukoilemme. No kun isä sinun tahtosi ei ehkä ole kaikkia pelastaa, niin onkohan isä sinun tahtosi tämä nyt pelastaa? Koska minä olen ymmärtänyt, että kun kaikki eivät parane, niin ehkä sinun tahtosi ei isä olekaan kaikkia parantaa. Ja nyt kun tämä sairastuu, tämä on kyllä niin sairas tämä, että okei, ymmärrätkö asian? Eli siis, jos Jumalan tahto olisi meille ilmaistu niin, että hänen tahtonsa ei pelastaa kaikkia ihmisiä ja parantaa kaikkia sairaita, niin silloin me olisimme jatkuvissa vaikeuksissa ongelmissa, koskaan meidän rukouksista ei tulisi yhtään mitään. Mutta nyt toiselta on valtava lohtu ja valtava ilo, että Jumalan tahto me tiedetään Raamatusta, että hänen tahtonsa on pelastaa kaikki ihmiset ja parantaa kaikki sairaita. Niin silloin meiltä putoaa taakka sydämeltä.
Ei meidän tarvitse ollenkaan murehtia siitä, eikä miettiä sitä. Me voimme jokaisen sukulaisemme, perheenjäsenemme, kaikkien vieraiden tai kenen tahansa puolesta rukoilla aina, että he saavat pelastua. Ja me tiedämme, että se on isän tahto. Ja kun me sen muistamme, mitä me halusimme tässä alussa sanoa, opetellaksemme sen ensimmäinen Johanneksen kirjan 5. luku 14-15 jae. Tämä on se uskallus, mikä meillä on häneen. Jos me jotakin hänen tahtonsa mukaan rukoilemme, niin me tiedämme, että hän kuulee meitä. Ja jos me tiedämme, että hän kuulee meitä, niin meillä myös on se kaikki, mitä me olemme häneltä pyytäneet. Eikö valtavaa? Eli älä anna tunteettesi sekoittaa sun rukouselämää. Älä anna näkyväisen sekoittaa sun rukouselämää. Älä anna minkään esimerkin sekoittaa sun rukouselämää, vaan hylkää kaikki se. Äläkä kuuntele sitä valehtelijaa, joka sanoo, onko Jumala todella sanonut näin. Usko vain lujasti siihen, että Jumalan tahto on parantaa, anteeksi pelastaa kaikki ihmiset ja parantaa kaikki sairaat. Ja Jumalan sana lupaa, että se tulee käymään toteen. Eli täydessä luottamuksessa, kun pääset rukoilemaan, kun yksikin rukous lähtee taivaaseen, että siellä ei mitään epäilystä, niin se on silloin, that's it. Se on niin ihana. Mä väitän näin. Olin aika röyhkeä kaveri nuorena, kun on mä vieläkin aika röyhkeä omalla laillaan, mutta suorapuheinen, mutta nousee tässä mieleen, kun olin Israelissa ensimmäisen kerran ja se oli 2006 vuonna. 2006 vuonna, niin. Meillä oli siellä sellainen tilanne, että me oltiin kahdessa paikkakunnalla ja niin kuin ne turistimatkat ovat tällaisia, niin sitten kävi näin, että olimme sitten Jerusalemissa siellä ja toinen viikon puolisko oli siellä ja sitten kävi näin, että kun me alettiin tympääntyä vähän tämän kummitatini kanssa, joka sitten minut houkutteli sinne matkalle, kun hän oli 70 vuotta täyttänyt, niin hän halusi minut mukaan, kun hän sai lahjaksi tuon matkan niin sinne mukaan ja me olimme vähän kyllästyneet tähän ohjelmaan ja kaikkeen siihen sellaiseen toimintaan, niin me aloimme vähän siellä niin kuin pitämään omia rukouskokouksiamme. Ja sitten meillä jotenkin se sana alkoi leviämään, että ne ihmiset alkoi tulemaan sitten sinne rukouskokoukseen ja sinne tulivat sitten vuoden perään rukoiltavaksi sinne huoneeseen ja kuulivat, että täällä on tämmöinen nuori palava uskova, joka on vähän aika ollut vasta uskossa, että se kyllä rukoilee kaikkien asioiden puolesta. Ja minä sitten näytin, että mitähän se kummitäti menee tuollaisia mainospuheita pitämään siellä. Ja kerta kaikkiaan olisi nyt vähän hiljempaa. Ja no, minä pelkäsin kauheasti ja mä että no, pakkohan sitä rukoilla. Ja no, siinä tuli sitten eräs aviopari rukoiltavaksi. Ja miehellä oli valtavan vaikea masennus. Ja hän oli vuosia muistaakseni sitä masennusta sairastanut. Ja nyt sitten ne kävi niin, että mä en tarkasti nyt muista näitä yksityiskohtia, mutta he tulivat siihen rukoiltavaksi. Ja mä olin ennen rukouksessa, koska mä niin ajattelin, että en minä pysty rukoilemaan näiden ihmisten puolesta. Herra, auta minä, huusi hänen puoleensa ja anna nyt mulle jotain sanankohtaa ja kaikkia tämmöisiä, että kun ne ihmiset tulee, että ne saa jotain apua myöskin. Herra ilmestyi ja näin. No, tämä pariskunta tuli sinne ja minä sitten rukoilin heidän kanssansa ja oltiin siinä niin kuin neljästään siinä niin kuin ringissä näin ja rukoiltiin näin niin kuin yhdessä siinä näin. Ja nyt sitten mä havaitsin näin, että nyt tämä vaimo rukoilee siinä. Kuuntelin sitä rukousta jonkun aikaa ja näin. Mulle nousi sitten vaan sellainen asia, että tuo pitää lopettaa. Tuo pitää lopettaa, tuo mun rukoileminen. Minä tunsin heti sen, että tämä rukous ei niin kuin, se ei vaan toimi. Ja minä olin silloin rohkea, semmoinen sinisilmäinen, tulenpalava uskova, että minä sitten sanoin vain näköön. No, sanoin minä aika varovasti. Minä sitten otin asian puheeksi, että nyt minä haluan, ennen kuin me jatkamme tätä rukousta, niin keskeyttää tämän rukouksen. Että nyt sinun sitten täytyy ensimmäisenä sisar tehdä parannus. Koska sinä rukoilet epäuskossa. Siksi Jumala ei ole vastannut, sinun miehesi on edelleen sairas. Eikö aika rakkaa puhetta? En sana tarkasti muista, mutta tämä oli se asian ydin. Kyllä kummitäti meni hiljaiseksi.
Niin meni tämä nainenkin hiljaiseksi. No mies oli niin masentunut, että hänen hiljaiseksi enää voinut mennä. Hän oli kuin pystyyn kuollut mies. Ei mitään elämää. Ei minkäänlainen ilme värähtänyt. Ja ihan kuin kuollut mies. No okei, minä selitin sitten tälle sisarelle. Jotain sitten kerroin Raamatusta ja jotain sitten selitin sitä asiasta. Mitä tarkoittaa rukoileminen minun ymmärtääkseni? Olikohan, no, on puolitoista vuotta oli ollut väärin uskossa. Mäkeen vähän raamatuopettaja jo silloin. No niin, kierrätystävät, tämä vaimo murtui kyyneliin. Mähän sanoin, että sinä puhut aivan totta. Hän on vuosia vaan rukoillut ja rukoillut ja rukoillut. Ja oikeasti eihän, niin kuin sanoit, eihän edes itse usko enää siihen, mitä rukoilee. Ja hän teki parannusta siinä. Jumalan edessä. Omasta rukouksestansa. Ja mä julistin hänen syntinsä anteeksi Jeesuksen nimessä. Ja sitten rukoilin hänen miehensä puolesta yhdessä rukoilin. Käskin sen sairauden parantua Jeesuksen nimessä. Ja joku sanankohdan oli saanut sitä varten myöskin sitten sanasta. Tiedättekö kuinka seuraavan aamun, kun menin aamupalalle, tuo mies oli täysin kuin eri planeetalta. Täysin eri mies. Hän iloinen, naurava, onnellinen. Ja niin oli vaimokin. Jumala oli ilmestynyt. Mutta tämmöinen joku asia piti myös tapahtua siellä. Hänen vaimonsa kohdalla. No niin, en tiedä mistä se nyt tuli tuohon, mutta taivastahan se taisi tipahtaa. Eli mennään eteenpäin. Kolmas kohta. Pyhän hengen täyteys. Eli Jumalan tahto on täyttää kaikki omansa pyhällä hengellä. Ja siellä saamme ymmärtää näin, että pyhän hengen täyteys on tarkoitettu jokaiselle uskovalle, koska se on varustus pyhille olla Jeesuksen todistaja. Ja se on meille varustus suoriutua meidän kutsustamme. Ja siksi Jumala tahtoo antaa jokaiselle pyhän hengen täyteyden. Apostolin tekojen ensimmäisen luvussa on tuttu kohta 8. jakeessa. Siellä sanotaan, että Apostolin tekojen ensimmäinen luku 8. jae, vaan kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Vaikka tässä on puhuttu näille opetuslapsille, jotka olivat hänen seurassansa ja kuinka sitten tämä toteutui, näin juuri kun hän oli siellä sanonut, että he olivat todistajia ensin Jerusalemissa ja sitten Juudeassa ja Samarissa maan ääriin saakka, niin se on toteutettu tai tarkoitettu myös toteutuvaksi meidän kauttamme. Eli me tarvitsemme tämän pyhän hengen täyteyden sen tähden, koska silloin me saamme voiman olemaan hänen todistajansa. Ja nyt pyhän hengen täyteyden saamisesta sen verran muutama asia, jos se vaikka auttaisi sinua, kun meillä aika menee niin nopeasti eteenpäin, että tämä taas meinaa tätä materiaalia kerätä käymään. Mutta Johanneksen evankeliumin 14. luvusta 16. jakeesta haluan sanoa sinulle tämmöisen perusajatuksen nyt siitä, mikä monesti on vielä meillä väärin ymmärretty, kun me katsomme tätä apostolin tekojen kohtaa pyhän hengen vuodatuksesta. Niin siellä sanotaan Johanneksen evankeliumin 14. luvussa 16. jakeessa näin, että Jeesus puhui itse, että ja minä olen rukoileva isää. Ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Eli tässä, kun me puhumme pyhän hengen vuodatuksesta, niin tässä nyt nähdään ensinnäkin, että Jeesus sanoi, että minä olen rukoileva isää. Eli siis Jeesus oli rukoileva isää, ja sitten hän sanoi, ajatelkaa, tässäkin näkee tämän ihanasti. Kun Jeesus rukoili isää, niin hän sanoi sen perään. Ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Ei tässäkään ole mitään epäilystä. Jeesus tiesi, että mikä on isän tahto. Ja hän rukoili, hän sanoi, että kun minä nyt rukoilen isää, niin isä antaa toisen puolustajan teille olemaan teidän kanssanne. Ja sitten täällä sanotaan näin apostolin tekojen ensimmäisessä luvussa ja neljännessä viiva viidennessä jakeessa näin.
Ja kun hän oli yhdessä heidän kanssansa, käski hän heitä ja sanoi, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka te olette minulta kuulleet. Eli kun hän Johanneksen evankeliumin 14:6 jake sanoi, että minä olen rukoileva isä ja hän antaa teille toisen puolustajan. Nyt tässä vaiheessa, kun hän lähdössä pois, hän sanoi, että älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka te olette minulta kuulleet. Sillä Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan pyhällä hengellä, ei kauan näiden päivien jälkeen. No niin, apostolit ja opetuslapset, siis nämä vaimotkin siellä menivät sinne yläsaliin. Ja mitä he tekivät? He odottivat. Siellä käy ilmi, että he odottivat ja he rukoilivat. Mutta tämä pyhän hengen vuodatus ei tullut sen tähden, että opetuslapset olivat yhdessä koolla ja rukoilivat yksimielisesti. Sehän sanotaan kyllä siellä, että he olivat koolla ja olivat yksimielisesti koolla. Ja monesti siitä on tullut nyt sellainen oppi, että pyhä henki ei vuodeteta, jolla ei ole yksimielisyyttä seurakunnassa. Ja sitten yksimielisesti rukoillaan. No, se on kyllä äärettömän tärkeä asia. Mutta tässä on nyt ymmärtää, että miksi pyhä henki vuodetettiin. Siksi, koska Jeesus oli pyytänyt isältä. Jeesus oli rukoillut isältä ja käski opetuslasten odottaa sen lupauksen täyttymistä, että pyhä henki vuodatetaan teidän ylle. Piste. Ja he odottivat, ja se tapahtui. He olivat rukouksessa ja odottivat, ja se tapahtui. No niin, nyt pyhä henki vuodatettiin silloin, ja silloin pyhä henki vuodatettiin kaiken lihan ylle koko maailmaan. Eli tänäkin päivänä pyhä henki on kaiken lihan yllä koko maailmassa. Kaikkialla maailmassa. Pyhä henki on jokaisen lihan päällä. Ja nyt pyhä henki vain odottaa tuolla, kun me olemme ihmisten kanssa tekemisissä, että joku alkaa kirkastamaan Kristusta. Joku alkaa puhumaan Jumalan sanaa. Ja kun pyhä henki kuulee, että Kristuksesta puhutaan, Jeesuksesta puhutaan, niin pyhä henki yhtyy tähän sanaan ja avaa ihmisten sydämen ja tekee sen, että ihminen tulee syntiseksi ja pelastaa hänen. Koska pyhä henki on lihan päällä koko ajan. Eli nyt ei tarvitse enää tämän perusteella alkaa kokoontumaan yhteen ja ajatella, että meidän pitää nyt odottaa yksimielisesti jossain paikassa niin kauan, että kun me rukoilemme kymmeniä päiviä tai kuukausia, niin tämä pyhä henki vuodatetaan taivaassa. Ei se ole se tie tänä päivänä saada pyhällä hengellä täyttyä. Vaan pyhä henki on siis vuodatettu ja pyhä henki on jokaisen lihan yllä. Sinunkin yllä, joka on täyttynyt pyhällä hengellä, on pyhä henki sinun yllä tällä hetkellä. Ja nyt sitten, miten me saamme pyhällä hengellä täyttymisen? Siellä sanotaan näin. No, otetaanpa nyt vaikka tuossa esimerkiksi. Mä nyt vielä sanon sen verran tähän lyhyesti, että pyhä henkihän vuodatettiin siis silloin helluntaipäivänä, mutta pyhän hengen täyttymistä me näemme muun muassa Korneliuksen kodissa, kuinka he olivat siis uskosta osattomia, jotka eivät olleet odottaneet yhtään hetkiäkään täyttymänsä pyhällä hengellä. Eivätkä he silloinkaan, kun Pietari saarnasi siellä Korneliuksen kodissa, niin eivät he silloinkaan odottaneet täyttymänsä pyhällä hengellä. Vaan kun he kuulivat Jumalan sanaa julistettavaksi, niin pyhä henki tuli vain kaikkien ylle ja he täyttyivät pyhällä hengellä. Ja siellä on sitten myös kohtia, jossa Pietari ja Johannes olivat vangittuna ollut siellä vähän aikaa ja sitten seurakunta kokoontui ja rukoili sen perusteella apostolin tekojen aivan ensimmäisessä luvussa, 4. luvussa. Kun siellä uskovat oli yhdessä siellä rukoilemassa sen tähden, että vaino oli alkanut, niin he rukoilivat, että anna palvelijasi kaikilla rohkeudella puhua sinun sanaasi ja ojenna kätesi niin, että sairaat paranevat ja tunnustekoja tapahtuu sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimen kautta. Ja sitten kun he lakkasivat rukoilemasta, sanotaan, että koko paikka vapisi ja he kaikki tulivat täytetyksi pyhällä hengellä ja puhuivat rohkeasti Jumalan sanaa. Apostolinteko 4:31 jae taisi olla. Niin he pyysivät siellä toista asiaa, mutta Jumalan pyhä henki vuodatettiin siinäkin yhteydessä rukouksen päätteeksi niin voimakkaasti, että he tulivat kaikki täytetyksi pyhällä hengellä. Eivät he ole odottamassa eikä odottaneet sitä erityisesti.
No niin, sitten siellä on kohta, jossa Apollos oli käynyt Efesossa ja sitten on mennyt pois sieltä Korintoon ja sitten Paavali tulee Efesoon. Apostolien tekoja 19. luvussa alkaa se kertomus, jossa sitten käy niin, että hän kysyy heiltä, jotka tulivat uskoon, että oletteko saaneet pyhän hengen silloin, kun tulitte uskoon. No tässäkään tapauksessa Paavali ei heitä ohjeista, että no niin, kuulkaa rakkaat pyhät, nyt sitten muuta kuin lumpiot lattiaan kuulee ja niin kauan pysytte siellä lumpiot lattiassa kuulee ja yhdessä yksimielisesti rukoilet, että pyhä henki vuodatettaisiin teidän yllä. Ei hän sellaisia rupunut höpöttämään, vaan hän opetti heille kasteesta Jeesukseen, kun oli väärä kaste opetettu. Ja sitten hän laski kätensä heidän päälle, kun he olivat kastettu Jeesuksen Kristuksen nimeen ja pyhä henki tuli heidän päällensä. That's it. Hyvin yksinkertaisesti. Ja kaikki tämä perustuu siihen, että pyhä henki on jo vuodatettu ja isän tahtoon antaa jokaiselle lapsellensa pyhä henki, joka käy ilmi Luukkaan evankeliumi 11. luvusta. Luukkaan evankeliumi 11. luku, ja siellä sanotaan näin esimerkiksi 9. jakeesta alkaen. Luukas 11. 9. jakeesta eteenpäin. Niinpä minäkin sanon teille, anokaa niin teille annetaan, etsikää niitä löydätte, kolkuttakaa niin teille avataan, sillä jokainen anova saa ja etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Ja kuka teistä on se isä, joka poikansa häneltä pyytäessä kalaa antaa hänelle kalan sijasta käärmeen, taikka joka hänen pyytäessään munaa antaa hänelle skorpionin? Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennemmin taivaallinen isä antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat? Eli mieti omakohtaisesti nyt, kun olet isä tai äiti, tai olet muuten vaan sellainen ihminen, joka olet joskus antanut lahjan jollekin. Jos Jumalan sana sanoo sinulle ja minulle, että me olemme kyenneet antamaan jollekin jotain lahjaa, vaikka me olemme pahoja, niin paljon ennemmin isä antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häntä pyytävät. Hän on paljon rakastavampi. On saattanut, että meidänkin pahoille ihmisille joskus tullut sydämeen oikein semmoinen ihmeellinen kokemus, että mä haluan antaa jotain jollekin. On saattanut, että meille uskovillekin joskus tullut joku tämmöinen mielenhäiriö. Mikä se oli 11? Mielenhäiriö. Ei mitä? Luukas 11 ja 9 jakeesta 13 jakeeseen. Niin, eli jos meille on tullut tämmöinen ajatus joskus, että musta tuntuu hyvältä antaa lahja jollekin, ja me olemme tehneet sen, niin ajattele, isä on paljon mieluummin antava pyhän hengen lahjaksi täyttää pyhällä hengellä jokaisen lapsen, että hän saa sen tehdä ilosta, rakkaudestansa meitä kohtaan. Ja Jumala kiittämään siitä, että kiitos isä, että sä oot niin rakastava isä sinua kohtaan. Sinä tahdot antaa minunkin täyttyä hengelläsi. Siitä se lähtee. Äläkä yritä etsiä itsellesi mitään ansiota. No niin, meidän pitää juosta eteenpäin. Aika loppuu. Mennään neljänteen kohtaan nopeasti. Niin tuossa kolmanteen kohtaan voit vielä lisätä Johanneksen evankeliumin 7. luku ja 37 ja 39 jakeet. Eli siinä puhutaan Johanneksen evankeliumin 7. luvussa 37 ja 39 jakeissa siitä, että meidän tulee janota myöskin Jeesusta. Eli jos joku janoaa, hän tulkoon minun tyköni ja juokoon. Ja niin kuin Raamattu sanoo, hänen sisimmästä on juokseva elävä veden virta. Ja tämän hän puhui hengestä, joka oli tuleva. Ja meidän tulee tietenkin janota Jeesusta. Okei, mä olisin siihen paljon muitakin asioita, mutta ei mennä siihen. Neljäs kohta, joka tarkoitti siis sitä, että Jumalan tahto on ruokkia, juottaa ja antaa vaatettaa ja antaa elatus lapsillensa. Tämä on tärkeä asia, tästä pitäisi puhua itsessään pari tuntia, mutta tässä mä haluan muutaman asian nopeasti sulle avata. Ensinnäkin mennään Matteuksen evankeliumin 6. luvun kohtaan, jossa tämä perusasia lähdetään rakentamaan. Eli kun me rukoilemme itsellemme elintarpeita ja kun me rukoilemme itsellemme elatukseen tarvittavaa varallisuutta ja kaikkea ylöspitoa ja huoltoon tarvittavia asioita, niin tämä Matteuksen evankeliumin 6. luku
joka alkaa 25 jakeesta ja päättyy 34 jakeeseen. Eli sinä voit merkata se sinne itsellesi. Ja siinähän puhutaan siitä, että meidän ei kannata murehtia hengestämme eikä ruumistamme eikä niin poispäin, eikä siitä mitä syömme ja juomme. Mä luen lyhyesti vaan tuosta 31 jakeesta loppuun asti, se tiivistää sen saman asian. Älkää siis murehtiko sanoa, mitä me syömme, tahi mitä me juomme, tahi millä me itsemme vaatetamme, sillä tätä kaikkea pakanat tavoittelevat. Teidän taivaallinen isänne kyllä tietää teidän kaikkea tätä tarvitsevan, vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja ne vanhurskauttansa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Älkää siis murehtiko huomisesta päivästä, sillä huominen päivä pitää murheen itsestään, riittää kullekin päivälle oma vaivansa. Eli tässä taas tullaan siihen samaan murheasiaan myöskin. Filippiläiskirja 4 ja 6 oli se, että älkää mistään murehtiko, ja sitten Pietarin kirjassa sanotaan, että heittäkää murheenne hänen päällensä, hän on luvannut pitää teistä huolen. Eli nyt, miten sä osaat uskoa ja luottaa tähän, että Matteuksen evankeliumin 6 luvun kohta pitää paikkansa ja että se koskettaa sinua. Mä haluan viedä sut ihan lyhyesti, josta pitäisi tosiaan puhua paljon, tämmöiseen ajatukseen. Tämä perustuu siihen liittosuhteeseen, minkä Jumala on tehnyt meidän kanssamme. Ja siihen liittosuhteeseen, jonka me näemme jo vanhan liiton ajasta, jolloin Jumala puhui liitosta, jonka hän teki Israelin kansan kanssa. Ja tässä liitossa hän mainitsee, että hän tuli aviomieheksi Israelille. Ja me kerkeen käymään nyt tätä enempää raamatun kohtia ja tämmöisiä, mutta sä voit itse löytää niitä, kun sä alat tutkimaan. Siellä hän puhuu muun muassa Jeremian kirjan 3. luvussa siitä, että Israel on luopiovaimo. Hän puhuu Jesajan kirjan 51. luvussa siitä, että missä on teidän äitin erokirja ja niin poispäin, jolla minä olisin luovuttanut nämä hänen lapsensa pois ja niin poispäin. Hosean kirjassa myöskin puhutaan tästä. Erityisesti Hosean kirjan 2. luvussa voit katsoa, mitä puhutaan tästä, kun Israelin kansaa puhutaan, niin kuin, puhutellaan niin kuin vaimona ja luopuneena vaimona ja niin poispäin. Eli nyt mä haluan sinulle sanoa sen verran, että samoin kuin Jumala teki liitonsa Israelin kansan kanssa, niin se oli esimerkki kuva siitä avioliitosta, minkä Jumala asetti jo paratiisissa. Ja tämä kaikki liittosuhde on siis avioliittosuhde Jumalan ja kansan välillä. Ja niinhän tämä käy ilmi meille sitten myöhemmin, kun mennään siihen ihan muutama minuutin päästä, kun me katsotaan uuden liiton lapsia, meitä, jotka olemme yhdessä, juutalaiset ja pakanat yhtä kansaa. Ja me olemme kutsutut Kristuksen morsiammeksi. Me olemme taas tulleet uuteen liittoon. Ja käytännössä on käynyt niin, että vanha liittohan hävisi. Se kävi tyhjäksi sen takia, koska Israelin kansa ei pitänyt tätä liittoa. Jumalan puolelta liitto on edelleen voimassa, Jumala piti liiton, mutta koskaan tämän liiton kautta ei kukaan eikä mikään kansa voi tulla takaisin. Siksi hän teki uuden liiton, niin kuin hän puhuu siellä Hesekielin kirjassa ja Jeremian kirjassa ja monissa muissa pikkuprofeetoissa tästä asiasta. Eli hän tulee tekemään uuden liiton kansansa kanssa. Mutta tähän ei tule vain ainoastaan Israelin kansa tulemaan, vaan tulee lisäksi kaikki kansat, jotka kääntyvät Jeesuksen kautta uskoon Jumalaan. Okei, avioliitosta siis kysymys. No niin, ensimmäinen liitto piti purkaa ja tehdä tyhjäksi sen takia, koska vaimo hylkäsi sen liiton. Siksi on uusi liitto ja uuden liiton välimies on parempi ja uuden liiton lupaukset ovat paremmat. Ja kaikki tämä uudelleen muodostetaan tämän avioliittosuhteen kautta, joka kutsutaan uudeksi liitoksi. No niin, mä nyt sohasin sellaista kusiaispesää tässä samalla, että tämä jättää sulle niin valtavan ihanan härselin tuonne päähän, että ei arvaakaan ensi yönäkään nukkua. Mutta kiitos Jumalalle, että aika loppuu, mun ei tarvitse lähteä tätä selittämään enempää. Mutta se on sun tutkittava raamatusta. Elikkä uusi liitto palauttaa vaimon takaisin Jumalan luokse. Ja nyt tämä on se liittosuhde ja liittosopimus. Ja nyt täältä me katsotaan ihan lyhyesti, mitä avioliittoon kuuluu Jumalan silmissä. Ihan lyhyesti. Muutama asia vaan. Hesekielin kirjan 16. luvusta mä näytän sulle, minkälaisen liiton Jumala on tehnyt kansansa kanssa, eli meidän kanssa tänäkin päivänä. Hesekielin kirjan 16. luvut, voi lukea koko 16. luvun, niin siellä näkyy paljon enemmänkin, mutta nyt ajan puutteen vuoksi katsotaan vaan 8-13 jakeet. Ja 8-13 jakeessa sanotaan näin, kun Jumala puhuttelee sitä kansansa, vaimonansa ja näin.
Niin minä kuljin ohitsesi ja näin sinut, ja katso, sinun aikasi oli lemmen aika. Ja minä levitin liepeeni sinun ylitsesi ja peitin häpysi. Ja minä vannoin sinulle ja menin liittoon sinun kanssasi. Toisessa käännöksessä sanotaan, että avioon. Eli menin liittoon, avioliittoon sinun kanssasi, sanoo Herra, Herra, ja sinä tulit minun omakseni, sinä tulit minun vaimokseni. Minä pesin sinut vedellä, huuhtelin sinut verestäsi ja voitelin sinut öljyllä. Minä puetin sinut kirjailtuin vaatteisiin, kengitsin sinut sireninahka kenkiin, sidoin päähäsi hienopellavaisen siteen ja hunnutin sinut silkillä. Minä koristin sinut koruilla, panin rannerenkaat käsisi ja käärit kaulaasi. Panin nenärenkaan nenäsi, korvarenkaat korviisi ja päähäsi kauniin kruunun. Niin koristeltiin sinut kullalla ja hopealla. Sinun pukusi oli hienoa pellava silkkiä ja kirjailtua vaatetta. Ja sinä sait syödä lestyjä jauhoja, hunajata ja öljyä. Ja sinusta tuli yleen määrin kaunis ja sinä kelpasit kuninkaallisen arvoon. No niin, siitä eteenpäin jatketaan jotain vähän huonompaa uutista, kun vähän luopuisimme. No niin, tässä on ydin ja paljon muuta siihen lisättynä, niin löytyy Raamatusta. Avioliiton tarkoitus on se, että aviomies ottaa huolehdittavaksensa vaimon ja antaa hänelle elatuksen, antaa hänelle vaatetuksen, syöttää ja juottaa ja hoivaa kaikilla tavalla. Rakastaa, siis Suomessa. Antaa turvan ja antaa kaiken, mitä vaimo tarvitsee. Tämä on se liittosuhde, jonka Jumala loi ihmistä varten ja joka Jumalan ja kansan välille luotiin ensin vanhassa liitossa ja sitten uudessa liitossa. Ja se on ihan kaikkinen liitto, niin kuin avioliitto asetettiin kestämään kuoleman asti. Eli kun eräälle sisarelle sanoin niin että kun hänellä ei ollut oikein ollut kaikki ihan tässä ajassa niin kuin miehensä kanssa, niin kuin, mitä sanoisin, avioliitossa niin kuin mennyt ihan nappiin. Lopulta kuitenkin oli kaikki kääntynyt hyväksi ja mies oli pelastunut ja niin poispäin, mutta jotain siellä kuitenkin jäi. Ja vaikka sisar oli vielä vanhalla iällä, niin hän siellä vielä niin kuin oli iloinut jonkun toisen sisaren kanssa, että on se ihanaa, kun taivaaseen pääsee, niin siellä ei mennä miehelle eikä vaimolle. Minulta heti nousi. Nyt on vielä pieniä asioita ehkä käsittelemättä rakkaalla sisarella. Mä sanoin, että kyllä silti sinä tulet oman puolisosi siellä kohtaamaan. Me olemme ihan kaikkisesti kaikki rakkaat ystävät siellä yhdessä. No onneksi me emme ole tässä kuolevaisessa ruumiissa enää, ja me tunne näitä huonoja ajatuksia, mutta kyllä sisari joutui parannukseen paikalle. Eistä me löydämme kaikki, että jos täällä emme tule toimeen, niin kyllä meidän täytyy ihan kaikesti kuitenkin tulla toimeen toistemme kanssa. Oli se sitten tapa, millä tahansa me elämmekin ja tulemme, missä muodossa olemaankaan elämään sillä, niin se on eri asia. No niin, avioliitto on siis tarkoitettu ikuiseksi liitoksi, näin sanon. Ja Jumala on sen liiton tehnyt sinun ja minun kanssa. Siksi hän sanoo meille Matteuksen ja kuudennessa luvussa, että älä kuule rakas, morsiammeni murehdi. Hän ei voi siis nimittäin koskaan pettää tätä lupaustansa. Se on mahdotonta. Jos me annamme itsemme hänelle, tulemme hänen morsiammeksensa, tulevaksi vaimoksi. Hän ei koskaan voi pettää sitä, mitä hän rakastavana isänä puolisona on meille luvannut. Se on niin varma asia. Sinä tulet syömään, sinä tulet juomaan, sinä tulet vaatetetuksi ja sinä tulet elätetyksi. Uskotaan sinä sen. Se perustuu avioliittosuhteeseen. Se perustuu ikuiseen liittoon. Ja Jumala ei sitä liittoansa koskaan riko, ei koskaan, ei ikinä. Hän on vannonut itsensä kautta. Siksi älä murehdi. Se on hänen asiansa, mikä hän tekee. Voisin kertoa sulle omasta elämästä satoja esimerkkiä, kuinka jokainen päivä on täyttä armoa. Minä en syö, minä en juo, minä en pue vaatetta päälle, minä en elä, eikä meillä ole elatukseen mitään, jolle Jumala kaikkea antaa.
Se ei ole minun ansiotani, se on vain Jumalan lupaus. Ja kaikki nämä vuodet, mitä olen elänyt 2006 vuodesta lähtien, kun olen uskovaraisesti elänyt, niin johtuu siitä vain pelkästään, kun Jumala kutsui tällä tavalla elämään. Tänään en ole syönyt sen tähden, tai en olisi syönyt sen tähden, ellei Jumala olisi antanut minulle ruokaa. Hän käytti ihmisiä kyllä siihen välikattamaan. Se on joka päivän ihme. Ja siksi jossain vaiheessa, alkuvaiheessa, tulikin rakkaaksi Isämeren rukous. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipää. Ja hän antaa. Efesolaiskirjassa, mä laitan sulle vielä täältä, Efesolaiskirjassa, 5. luvussa on siis Uuden liiton puolella tästä meidän asemastamme morsiammena kerrottu. Kohta me päästään tauolle. No se ihanaa tämä Jumala, voi että mulla on tuo, mä niin rakastan tätä Jumalan sanaa. Eikö ihanaa, kun sinä Jumalan sanaa oikein puhut? Onko jo nukahtanut? No ei se mitään haittaa. Toiset saa nukkua. En minä itsestäni tykkää niin paljon, että mä täällä puhun, vaan mä tykkään tästä Jumalan sanasta. Efesolaiskirjeen 5. luvussa siellä sanotaan 22 jakeista eteenpäin. Luenpa tämän, tämä on niin valtava ihana. Efesolais 5:22. Vaimot, olkaa omille miehillenne alamaiset, niin kuin Herralle. Sillä mies on vaimon pää, niin kuin myös Kristus on seurakunnan pää, hän ruumiin vapahtaja. Mutta niin kuin seurakunta on Kristukselle alamainen, niin olkoot vaimotkin miehillensä kaikessa alamaiset. Miehet, rakastakaa vaimojanne niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen edestä, että hän sen pyhittäisi puhdistaen sen vedellä pesten sanan kautta, saadakseen asetetuksi eteensä kirkastettuna seurakunnan, jossa ei olisi tahraa eikä ryppyä eikä mitään muuta sellaista, vaan joka olisi pyhä ja nuhteeton. Samalla tavoin tulee myös miesten rakastaa vaimojansa niin kuin omia ruumiitaan. Joka rakastaa vaimoansa, hän rakastaa itseänsä. Sillä eihän kukaan koskaan ole vihannut omaa lihaansa, vaan hän ravitsee ja vaalii sitä niin kuin Kristuskin seurakuntaa, sillä me olemme hänen ruumiinsa jäseniä. Sen tähden mies luopukoon isästänsä ja äidistänsä ja liittyköön vaimoonsa, ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Tämä salaisuus on suuri. Minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Mutta myös teistä kukin kohdaltaan rakastakoon vaimoaan niin kuin itseänsä, mutta vaimo kunnioittakoon miestä. Tässä liitetään yhteen siis Kristuksen seurakunnan välinen yhteys miehen ja vaimon väliseen yhteyteen. Ja Kristuksen ja seurakunnan välinen yhteys on iankaikkinen liitto. Ja hän on huolehtiva seurakunnastaan ja jokaisesta omastansa. Ja niin hän ohjaa myöskin meitä miehiä huolehtimaan vaimosta. Ja kun me näin teemme, niin eihän tuo nyt ole ihmekään, että vaimot alkaa kunnioittamaan miehiänsä. Niin kuin seurakuntakin kunnioittaa sydämestänsä Kristusta, eikö vaan? Se tulee sen kautta. Miehen tulee ensin tehdä oma osansa ja osoittaa kunnioituksen arvo, että me ansaitsemme sen kunnioituksen. Emme mitään ota kunnioitusta itsellemme, vaan me ansaitsemme sen käytöksellämme ja esimerkillämme. Se annetaan sitten kunnioitusta aina. Yritetään ottaa, mutta sitä ei koskaan voi ottaa, se annetaan aina. Ja niinhän se on meillekin tullut Kristusta kohtaan, kunnioitusta häntä kohtaan. Mutta ystävä, tämän kautta me tiedämme, että kun me anomme ruokaa itsellemme, rahalaskuihin, elämiseen, tarpeisiimme, niin kun me olemme hänen omiansa, niin hän antaa sen. Älä murehdi siis. Ja 5. kohta tässä, mä annan vaan jakeita muutaman sulle, se on niin yksinkertainen asia, niin annetaan senkin tässä nyt, ettei se jää ilman roikkumaan. 5. kohtahan siis oli tämä, että Jeesus on luvannut pitää aina kiinni, tai siis isä on Jumala luvannut pitää aina kiinni poikansa verellä lunastamista ja lapsista ja viedä heidän perille asti, eikä koskaan hylätä eikä jättää. Mä annan sulle vaan 2 Raamatun kohtaa tähän nyt. Se on niin yksinkertainen ja helppo asia. Johannes 6:39. Johannes 6:39.
Ja toinen on Johannes 10, 27 ja 30. On meillä 2 minuuttia aikaa, niin mä luen tämän. Johanneksen evankeliumi 6. luku, 39 jae sanoo, sillä minä, ja minun lähettäjäni tahto on se, että minä kaikista niistä, jotka hän on minulle antanut, en kadota yhtäkään, vaan herätän heidät viimeisenä päivänä. Siinä on siis lähettäjän tahto Jeesukselle, eli isän tahto, että yhtään hän ei kadota, vaan herätän heidät viimeisenä päivänä. Ja Johanneksen evankeliumi 10. luku 27 ja 30 sanoo, minun lampaani kuulevat minun ääntäni, ja minä tunnen ne, ja ne seuraavat minua. Ja minä annan heille ihan kaikkisen elämän, ja he eivät ikinä huku, eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Minun isäni, joka on heidät minulle antanut, on suurempi kaikkia, eikä kukaan voi ryöstää heitä minun isäni kädestä. Minä ja isä olemme yhtä. Onko Jumala todella sanonut niin? Tulee vihollinen sanomaan sinne. Oletko sinä edes pelastunut? Tuossahan nuo raamatun kohdat ovat, joita voit sitten hänelle sanoa, kirjoitettu on. Kukaan ei ryöstä minua Jeesuksen kädestä. Ja uskon kautta me pelastumme. Ja tämähän on juuri se, että uskomme tähän Jumalan lupauksiin ja sanoihin, niin me pääsemme perille. Aivan varmasti. No niin, nyt taas meni ihan mukavasti aikaa ja toivottavasti sait jotain tästä. Ja muistiinpanoja voit käydä lävitse ja lukea Jumalan sanasta lisää. Ja tämä siis rukouksen pilareita tässä rakenneltiin. Eli rukouselämämme perustuu siihen, että Jumalan sana on meille annettu. Ja edelleen menemme nyt siihen yhteen kohtaan, mistä aloitimme. Jo ensimmäinen Johanneksen kirje, 5. luku 14-15 jae. Sinäkin, joka tuli tänne vähän myöhemmin. Siihen me perustamme kaiken. Tämä on se uskallus, joka meillä on häneen, että jos me jotakin hänen tahtonsa mukaan rukoilemme, niin me tiedämme, että hän kuulee meitä. Ja jos me tiedämme hänen kuulevan meitä, niin meillä on myös se kaikki, mitä me olemme häneltä pyytäneet. Aamen. Herra, siunatkoon teitä. Ja nyt pidetään taukoa vähän, että 6 jälkeen sitten aloitellaan pikkusen tuossa, kun ihmisiä tulee paikalle.